Tervehdys kaikille sinne linjoille ja oikein hyvää maailman käytettävyyspäivää. Ja lämpimästi tervetuloa meidän webinaaritapahtumaan tänään. Meillä taitaakin olla siellä jo ihan mukavasti porukkaa linjoilla ja varmaan tässä näin pikkuhiljaa tippuu koko ajan lisää myöskin. Hyvä, että ollaan saatu tätä paljon ilmoittautuneita tähän meidän tapahtumaan, selkeä osoitus siitä, että aihe kiinnostaa ja koetaan tärkeäksi. Mun nimi on Jussi Rämänen, toimin Efikodella meidän UX-tutkimus- ja saavutettavuustiimin vetäjänä ja tänään tämän webinaaritapahtuman hostina. Maailman käytettävyyspäivää on tosiaan jo pitkän aikaa itse asiassa vietettykin, melkein 20 vuotta. Ja ideana koota ihmisiä yhteen tärkeän asian ympärillä keskustelemaan, jakamaan näkemyksiä, saamaan oivalluksia, oppimaan, mitä käytettävyyteen ja inklusiiviseen käyttäjäkokemukseen tulee. Meillä haluttiin erityisesti tuoda justiinsa tätä tällaista niin kuin inklusiivisuusnäkökulmaa tähän meidän tapahtumaan ja nimenomaan puhua niin kuin sen ympärillä, että miten ihan kaikille saataisiin hyvää käyttäjäkokemusta, ettei vaan osa käyttäjistä olisi siihen oikeutettuja. Mä voisin seuraavaksi agendan palautella mieliin. 4 kappaletta puhujia meillä on tänään nousemassa lauteille. 2 meidän omasta leiristä. Meillä on Annika Valtari puhumassa siitä, että miten hyvällä käytettävyydellä saadaan lisää tyytyväisiä asiakkaita ja ihan eurojakin. Sitten Markus Tihumäki demottamassa tai konkretisoimassa meille sitä, että miten sokean käyttäjän näkökulmasta niin verkkoasiointikokemus voi pahimmillaan olla hyvinkin heikko ja voidaan esteisiin törmätä. Sitten meillä on 2 kappaletta vieraspuhujia tai yritysedustajia täällä myöskin paikalla. Petteri Suotama Heleniltä kertomassa teorian käytännön eroista, mitä tulee käyttäjäkokemukseen sen kehittämiseen. Ja sitten Christopher Pasanen Elisalta valottamassa Elisa Design Systemin matkasta kohti saavutettavuutta. Tuolla välissä myöskin pieni maistiainen tai info Annikan ja Markuksen puheenvuorojen välissä annetaan meidän saavutettavuuden valvontatyökalusta, mutta muutoin niin keskitytään kiinnostaviin puheenvuoroihin tässä tänään. Ja tosiaan varttiin yli 11 on tarkoitus tapahtumaa sitten päätellä. Ja noista käytännön asioista, niin tosiaan chattiin voi ja on ihan toivottavaakin, että laitetaan kysymyksiä tulemaan, kun sellaisia mieleen herää. Ja tehdään sillä tavalla, että otetaan niin kuin kootusti sitten puhujille aina näiden puheenvuorojen jälkeen noi kysymykset. Mä kuikuilen sitä chattia sieltä ja kerään näitä kysymyksiä ja esitän sitten esittäjille heidän puheenvuorojen sen jälkeen. Jos on jotain teknisiä kysymyksiä tai muunlaisia kysymyksiä, niin sellaisiakin voi ilman muuta sinne chattiin laittaa. Että meillä on Satu siellä ainakin linjoilla ottamassa sellaisiin myöskin kantaa. Ja tästä tapahtumasta tulee tallenne saataville ja se tulee olemaan tekstitetty. Oikeastaan pidemmittä puheitta, niin siirrytään sitten varsinaisiin puheenvuoroihin ja mulla on ilo toivottaa tervetulleeksi Annika. Kiitos Jussi ja hyvää huomenta kaikille. Eli päivän ensimmäisen esityksen aihe on se, että miten hyvällä käytettävyydellä saadaan lisää tyytyväisiä asiakkaita. Mutta aloitetaan
tällaisella hyvin yleisellä asialla, että mitä teidän organisaatioon kuuluu? Että mitkä aiheet on ollut viime aikoina eniten pinnalla? Olisi tietenkin hirveän kiva, jos oltaisiin live-tilaisuudessa ja voitaisiin oikeasti keskustella näistä asioista, mutta jokainen voi nyt hetken aikaa omassa päässään miettiä, että mitkä aiheet on viime aikoina noussut teidän organisaatiossa esille, ja halutessaan niitä voi tuonne chattiinkin laittaa, mutta en valitettavasti pääse tässä esityksen aikana chattia lukemaan. Mutta mä voisin heti paljastaa muutaman teeman, jotka omassa työssä on viime aikoina noussut paljon esille. Esimerkiksi erinomainen asiakaskokemus. Moni organisaatio jo omassa strategiassaan tavoittelee sitä erinomaista asiakaskokemusta. Ja tänään katsotaan myös niitä asioita, että miten me voidaan digipalveluiden avulla nostaa sitä asiakaskokemusta korkeammalle tasolle. Toinen hyvin ajankohtainen teema on ollut tekoäly ja sen hyödyntäminen UX-työssä. Ja otetaan siitäkin muutama sana tämän päivän esityksessä. Ja sitten ehkä sellainen kolmas hyvin paljon pinnalla ollut aihe, ainakin omassa työssä ja ehkäpä monissa organisaatioissa, on ollut saavutettavuus. Ja toki siihen liittyy saavutettavuus- ja esteettömyysdirektiivi ja niihin liittyvä kansallinen lainsäädäntö, esimerkiksi digipalvelulaki, joka on jo tähän mennessä koskenut hyvin monia organisaatioita, etenkin julkisella puolella, ja nyt sitten esteettömyysdirektiivin myötä se tulee koskemaan myös monia yksityisiä organisaatioita ja heidän digipalveluita ja ihan fyysisiä tuotteita. Ja tämä digipalvelulaki, se hyvin paljon keskittyy palveluiden tekniseen saavutettavuuteen ja esimerkiksi siihen, että palvelu täyttää WCAG-kriteerit ja EN-standardin saavutettavuusvaatimukset. Mutta se, mitä mä haluan tänään esityksessä enemmänkin kertoa, on itse asiassa se, että se teknisesti saavutettava palvelu, se ei suinkaan vielä tarkoita sitä, että se palvelu olisi saavutettava kaikille erityyppisille käyttäjille, tai että se olisi käytettävä kaikille käyttäjille. Eli nyt yritän teille sitten perustella, että minkä takia me ei voida tuijottaa ainoastaan niitä teknisiä saavutettavuusvaatimuksia, vaan minkä takia meidän pitää myös panostaa siihen saavutettavuuteen ja käytettävyyteen myös muilla tavoin. Ja tuosta pieni hyppy taaksepäin vielä. Eli tässä on nyt esitetty kaksi hassua termiä, CX ja UX. CX tulee sanoista customer experience, eli se on se asiakaskokemus. UX on user experience, eli käyttäjäkokemus. Mutta aloitetaan tuosta asiakaskokemuksesta. Ja se oikeastaan liittyy kaikkiin niihin erilaisiin kohtaamisiin ja kontakteihin, joita teidän asiakkailla on teidän organisaation kanssa. Ne kohtaamiset voi tapahtua teidän digipalveluissa, tai ne voi tapahtua esimerkiksi puhelimessa tai ihan kasvotusten. Eli se asiakaskokemus syntyy niiden kaikkien erityyppisten kohtaamisten perusteella. No sitten se käyttäjäkokemus UX, se taas enemmänkin liittyy sit nimenomaan niihin digipalveluihin ja käyttäjien kokemuksiin niistä digipalveluista. Ja siihen käyttäjäkokemukseen, siihen liittyy myös sellaiset asiat, jotka tapahtuu ennen sitä digipalvelun käyttöä. Esimerkiksi se, että minkälaiset odotukset käyttäjällä on sitä digipalvelua kohtaan. Mitä hän on esimerkiksi kuullut siitä palvelusta aiemmin. No sitten siihen liittyy siinä käytön aikana moni asia, miten helppo se palvelu esimerkiksi on käyttää. Ja myöskin ne asiat, mitä sen digipalvelun käytön jälkeen tapahtuu. Esimerkiksi se, että täyttikö se palvelu käyttäjän odotukset, ja jos kyseessä on vaikka verkkokauppa, miten se tuotteen toimittaminen sujuu, tai esimerkiksi tuotteen palauttaminen. Tai jos kyseessä on vaikka asiointipalvelu, niin jos käyttäjä vaikka täyttää hakemuksen, niin miten se hakemus etenee sen digipalvelun käyttämisen jälkeen, ja miten esimerkiksi sille käyttäjälle aina kerrotaan siitä, että mikä sen hakemuksen tila milloinkin on. Eli siihen
käyttäjäkokemukseenkin liittyy hyvin monet eri asiat, ei pelkästään se digipalvelu ja esimerkiksi sen käytettävyys ja saavutettavuus. Mutta tietenkin nämä käytettävyys ja saavutettavuus on merkittäviä tekijöitä sen digipalvelun käyttäjäkokemuksen näkökulmasta. Ja tässä on pyritty esittämään se, että käytettävyys ja saavutettavuus on monilta osin myös päällekkäisiä keskenään. Eli ne usein kulkee käsi kädessä. Et hyvin tärkeitä tekijöitä sekä käytettävyyden että saavutettavuuden näkökulmasta on se palvelun helppokäyttöisyys ja sen sisältöjen ymmärrettävyys. Et se, miten ne sitten eroaa, niin se on enemmänkin niissä teknisissä saavutettavuusvaatimuksissa. Esimerkiksi WCAG 2.2 vaatimuksissa. Mutta kyllä ne WCAG-kriteeritkin osittain liittyy käytettävyyteen. Ja monet WCAG-kriteerit, niiden täyttäminen myös parantaa sitä palvelun käytettävyyttä ihan kaikille käyttäjille. Mutta vielä haluan painottaa sitä, että se tekninen saavutettavuus siellä pohjalla, se on oikeastaan se perusedellytys sille, että käyttäjät, joilla on esimerkiksi eriasteisia toimintarajoitteita tai jotka käyttää erilaisia apuvälineitä, jotta he ylipäätään pystyvät käyttämään sitä palvelua. Eli se on niin kuin se minimitaso sille palvelun saavutettavuudelle. Mutta teknisten vaatimusten täyttäminen ei suinkaan vielä tarkoita sitä, että se palvelu olisi helppokäyttöinen ja että ne sisällöt olisi ymmärrettäviä. Eli meidän pitää aina tähän koko kokonaisuuteen kiinnittää huomiota, kun me kehitetään digipalveluita, jotta me saataisiin se käyttäjäkokemus ja asiakaskokemus nostettua sinne hyvälle tasolle. No, ehkä tässä tuli jo muutama sana siitä, että minkä takia nyt sitten kannattaa panostaa siihen erinomaiseen käyttäjäkokemukseen. Mutta käydään läpi tällaisia ihan konkreettisia hyötyjä. Et tietenkin me saadaan rakennettua parempi palvelu. Sellainen palvelu, joka oikeasti vastaa käyttäjien tarpeita ja sellainen palvelu, josta käyttäjät oikeasti tykkää. Ehkäpä he jopa kehuu sitä palvelua jollekin kaverille. No toisaalta me saadaan kilpailuetua sillä hyvällä, laadukkaalla palvelulla. Jos se on helpompi käyttää kuin kilpailijan palvelu, niin toki moni nykyään arvostaa sitä, että digipalvelu on helppo ja miellyttävä käyttää. Ja mieluummin käyttää sellaista palvelua, joka sitten on sujuva käyttää. Ja tietenkin tämä tarkoittaa sitten myös esimerkiksi yksityisen sektorin organisaatioille myös lisää tuloja, kun saadaan enemmän asiakkaita. Mutta ihan yhtä lailla sitten taas julkisen sektorin palveluiden kohdalla tätä voidaan pitää merkittävänä säästönä, kun yhä useampi pystyy itse sitten taas käyttämään niitä digipalveluita ja asioimaan sähköisesti. Ja silloin tulee vähemmän yhteydenottoja esimerkiksi asiakaspalveluun. Ja tietenkin se palvelu on silloin myös laadukkaampi. Se on todennäköisesti teknisesti laadukkaampi. Se toimii erilaisilla päätelaitteilla ja niin edespäin. Ja se parempi palvelu tuottaa myös sen paremman käyttäjäkokemuksen ja asiakaskokemuksen. No toinen merkittävä hyöty on sitten nämä säästöt, jotka äskenkin jo lyhyesti mainitsin. Eli esimerkiksi se, kun me tehdään jo varhaisessa vaiheessa töitä sen käyttäjäkokemuksen eteen ja esimerkiksi testataan tai arvioidaan suunnitelmia jo varhaisessa vaiheessa, niin me voidaan tehdä korjauksia jo siinä kohtaa, kun ensimmäistäkään riviä koodia on vielä tehty. Eli sitä kauttakin saadaan merkittäviä säästöjä. Ja kuten mainitsin, että silloin kun yhä useampi pystyy itse asioimaan sähköisesti tai vaikkapa verkkokaupasta itse tilaamaan tuotteet niin ilman ongelmia, niin se vähentää sitten yhteydenottoja asiakaspalveluun.
Ja jos mietitään vaikkapa organisaation sisäistä järjestelmää, niin todennäköisesti silloin, kun se palvelu on helppo, tehokas käyttää, niin tarvitaan paljon vähemmän henkilöstön koulutusta ja ohjeistamista. Ja silloin sen järjestelmän oppimiseen menee vähemmän aikaa. Ja siinä arjessa sen järjestelmän käyttöön menee vähemmän aikaa, kun se on helppo ja tehokas käyttää. Ja toki sitten kun me ollaan panostettu siihen käyttäjäkokemukseen pitkin matkaa ja pyritty tekemään hyvää työtä jo sen palvelun niin kun kehityksen yhteydessä, vaikka projektin yhteydessä, kun ollaan tuottamassa uutta digipalvelua, niin todennäköisesti me päästään ekalla kerralla jo sinne maaliin ja tuotetaan asiakkaalle arvoa. Eli silloin ylläpitovaiheessa tarvitaan vähemmän toimenpiteitä, sitä kautta tietenkin tuodaan sit myös lisää säästöjä. Ja vielä kolmas hyöty, ymmärrys. Eli kun me otetaan huomioon meidän käyttäjät, ketä he on, mitä he tarvitsevat, selvitetään, hankitaan sitä asiakasymmärrystä, niin me voidaan kehittää digipalveluita siihen ymmärrykseen pohjautuen. Eli meidän ei tarvitse tehdä niin paljon arvailuja, ja se on silloin monelle eri roolille paljon turvallisempaa. Eli voidaan oikeasti tehdä, kehittää niiden aitojen loppukäyttäjien ymmärryksen perusteella. No, tässä tuli ehkä mainittua jo se, että toki meidän pitää huomioida erilaisia käyttäjiä, joilla on erilaisia tarpeita. Mutta miten me nyt sitten voidaan taata onnistunut käyttäjäkokemus näille erilaisille käyttäjille? Ja sellainen peruslähtökohta on käyttäjälähtöinen suunnittelu. Tämä on yksinkertaistettu malli ISO-standardista. Ymmärrä, määrittele, luo ja arvioi. Ja mitä tämä nyt sitten käytännön tasolla tarkoittaa, niin meidän pitäisi ymmärtää, ketä meidän käyttäjät on, ketkä on meidän pääkäyttäjäryhmiä, mitä muita käyttäjäryhmiä meillä on ja minkälainen on se käyttäjien käyttökonteksti, kaikki erilaiset käyttäjät huomioiden. Esimerkiksi millä laitteilla käyttäjät käyttää meidän palveluita, käyttääkö he myös apuvälineillä meidän palveluita ja esimerkiksi minkälaisessa ympäristössä ja minkälaisia tehtäviä käyttäjien pitää saada tehtyä, eli minkälaisia niin kuin, tarpeita heillä on. Ja tämän ymmärryksen perusteella me voidaan sitten määritellä ne käyttäjien tarpeet, joihin meidän pitää vastata, kun me luodaan ratkaisuja. Ja meidän pitää sitten myös arvioida, että miten hyvin ne meidän ratkaisut oikeasti vastaa niitä erilaisten käyttäjien tarpeita. Mutta katsotaan näistä vielä kohta vähän tarkemmalla tasolla vinkkejä. Mutta ehkä just se pääasia tässä onnistumisessa on se, että meidän pitää ymmärtää ja osallistaa näitä erilaisia käyttäjiä, joita meidän palvelulla on. Meidän pitää tunnistaa, ketkä on niitä palvelun pääkäyttäjäryhmiä, joita halutaan palvella parhaiten. Ja mitkä on niitä muita käyttäjäryhmiä, jotka me halutaan myös jollain tasolla huomioida. Ja se osallistaminen on myös erityisen tärkeää. Et mä en ikinä uskaltaisi päästää sellaista palvelua ulos, jonka suunnitteluun ja testaamiseen ei ole osallistettu yhtäkään aitoa loppukäyttäjää. Et miten silloin voidaan varmistaa se, että se oikeasti vastaa käyttäjien tarpeita ja on sellainen palvelu, jota käyttäjät oikeasti sitten tulee käyttämään. Ja toinen asia, mikä pitää tunnistaa, on se, että yksi ratkaisu ei välttämättä aina toimi kaikille erilaisille käyttäjille. Ja tässä tullaan myös inklusiiviseen suunnitteluun. Eli meidän pitää myös varmistaa, että esimerkiksi iäkkäille henkilöille, jotka ei välttämättä koe digipalveluita omakseen, on myös joku toinen tapa hoitaa se sama asia. Eli välttämättä se digipalvelu ei ole aina ratkaisu kaikkeen. Ja se on myös tärkeä asia tunnistaa. No, miten nyt sitten voidaan tasapainoilla, kun tietenkin kaikilla organisaatioilla on miljoona asiaa, mitä pitää saada hoidettua. Ja on rajalliset resurssit.
niin vinkkejä nyt siihen, että miten niillä rajallisilla resursseilla nyt sitten kannattaa tehdä, että saataisiin se käyttäjäkokemus ja asiakaskokemus nostettua hyvälle tasolle. No, tietenkin kannattaa varmistaa se, että omassa organisaatiossa on riittävästi osaamista, esimerkiksi just UX-asioihin liittyen. Ja tarvittaessa sitten kouluttaa henkilöstöä. Et joko ihan omaa henkilöstöä, joka osaa tehdä UX-suunnittelua, UX-tutkimusta, tai sitten ainakin se riittävä tieto siitä, että mitä on ne menetelmät, mitä kannattaa hyödyntää esimerkiksi projektin aikana, jotta päästään siihen hyvään lopputulokseen. Ja missä vaiheissa niitä eri menetelmiä kannattaa hyödyntää. Et vähintäänkin se tieto siitä, että mitä meidän kannattaa tehdä. Ja toki kannattaa osallistaa UX-asiantuntija mukaan siihen palvelun kehitykseen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Et esimerkiksi me Efikoden UX-tutkimustiimin jäsenet, niin me ollaan useissa projekteissa mukana oltu jo hyvin sieltä niin kuin varhaisesta vaiheesta, vaikka ihan määrittelypalavereista asti. Et me ollaan siellä jo lennosta kommentoitu ensimmäisiä suunnitelmia ja välillä päästy myös vaikuttamaan siihen itse määrittelyyn. Eli joko oman talon sisäinen UX-asiantuntija tai sitten ulkopuolinen UX-asiantuntija, joka mieluiten pääsee sitten jo varhaisessa vaiheessa siihen projektiin mukaan ja ymmärtää niin kuin sen käyttäjän näkökulma. Mun mielestä se UX-asiantuntija on aina se käyttäjän paras ystävä ja edustaa sitä käyttäjää. Eli hänellä on valtavasti taustatietoa siitä, että miten käyttäjä toimii ja minkälaiset ratkaisut toimii ja minkälaiset ei. Mutta tietenkin UX-asiantuntijan tärkeä tehtävä on myös arvioida pitkin matkaa esimerkiksi sitä käytettävyyttä ja saavutettavuutta. Ja myöskin sitten testata aitojen loppukäyttäjien kanssa, eli myös heitä osallistaen. No, tekoälyä kannattaa myös hyödyntää mahdollisuuksien mukaan. Et esimerkiksi jos on rajallinen budjetti käytettävissä, niin voi vaikkapa kysyä ChatGPT:ltä, että miten jakaisit tämän budjetin, kun me halutaan päästä tähän lopputulokseen. Ei sieltä ehkä täydellistä vastausta tule, mutta sieltä voi tulla hyviä vinkkejä siihen, että minkälaisia toimenpiteitä kannattaa siinä projektin aikana tehdä. Tekoälyä voi myös hyödyntää uuden palvelukonseptin ideoinnissa, esimerkiksi minkälaisia toiminnallisuuksia siellä palvelussa pitäisi olla. Tai tekoälyä voidaan hyödyntää vaikka tutkimussuunnitelman tekemisessä. Jos vaikka ollaan haastattelemassa palvelun loppukäyttäjiä, niin voidaan kysyä vinkkejä siitä, että minkälaisia kysymyksiä heille kannattaa esittää. Ja toki sitten vaikka haastattelutulosten analysoinnissa voi myös hyödyntää tekoälyä ja saada sitä kautta nopeasti nostettua sellaisia usein toistuvia teemoja esille. Mutta mitä muuta kannattaa tehdä? No, kannattaa yhdistää erilaisia menetelmiä ja erilaista dataa. Et kannattaa kaikki jo olemassa oleva data hyödyntää mahdollisimman hyvin. Et esimerkiksi saatu asiakaspalaute, jutella asiakasrajapinnassa toimivien henkilöiden kanssa ja kysyä, että mitä he on asiakkailta kuulleet, minkälaisia tarpeita ja toiveita asiakkailla on. Tai vaikka hyödyntää analytiikkadataa, miten meidän palvelua nykyään käytetään. Mutta usein se ei vielä riitä, eli sieltä ei välttämättä saada sitä riittävää asiakasymmärrystä. Ja sen lisäksi sitten usein tehdään laadullista ja määrällistä tutkimusta. Ja niitäkin on aina hyvä yhdistää. Et esimerkiksi jos otetaan laadullinen tutkimus, vaikka haastattelututkimus esimerkiksi, niin me voidaan muutamia palvelun loppukäyttäjiä haastatella esimerkiksi siitä, että miten he nykyään käyttää meidän palvelua, mikä siellä toimii hyvin ja mitkä on niitä tärkeimpiä kehityskohteita. Ja tämän kaiken olemassa olevan datan ja sen haastatteludatan perusteella me voidaan sitten esimerkiksi suunnitella verkkokysely isommalle massalle ja
julkaista se verkkosivustolla ja pyytää sitä kautta sitten isompaa käyttäjämassaa vastaamaan näihin samantyyppisiin kysymyksiin. Ja hyvänä vinkkinä myös se, että siellä kyselyn lopussa voidaan sitten kysyä, että haluaisitko osallistua käytettävyystestiin ja saada sitä kautta myös niitä aitojen loppukäyttäjien yhteystietoja ja kontakteja rekrytointia ajatellen. No, mitä muuta? Kannattaa tietenkin hyödyntää tuttuja ratkaisuja, eli sellaisia ratkaisuja, joita käyttäjä todennäköisesti osaa käyttää. Eli hyödyntää käyttöliittymäkonventioita, ja jos organisaatiolla on design system, niin panostaa design systeemin komponenttien saavutettavuuteen ja käytettävyyteen. Et sillä saadaan sitten jatkossa isoja säästöjä ja hyötyjä aikaiseksi, kun meillä on hyvin suunnitellut komponentit, joita voidaan sitten monissa eri palveluissa hyödyntää. Ja sitten kun päätetään rekrytoida käyttäjiä tutkimukseen, niin kannattaa ottaa kaikki hyöty irti niistä käyttäjistä. Et me voidaan hyvin yhdistää useita eri vaiheita yhteen sessioon. Me voidaan hankkia sitä käyttäjäymmärrystä haastattelemalla käyttäjiä esimerkiksi siinä session alussa. Jos meillä on uusi konsepti, me voidaan validoida sitä konseptia, ja jos siitä konseptista on olemassa prototyyppi, me voidaan testata sen prototyypin käytettävyyttä. Eli esimerkiksi 1,5 tunnissa me saadaan sekä sitä asiakasymmärrystä kartoitettua, saadaan validoitua konseptia ja saadaan vieläpä testattua proton käytettävyyttä. Eli näin saadaan ikään kuin kaikki hyöty irti yhdestä sessiosta. Mutta tietenkään sekään ei riitä. Eli se, miten oikeasti kannattaisi tätä testausta käyttäjien kanssa tehdä, niin kevyesti ja iteratiivisesti. Et monilla on valitettavasti edelleen vahva mielikuva siitä, että käytettävyystestaus on hyvin raskasta ja se vie monta viikkoa, kun rekrytoidaan käyttäjiä ja vedetään monta päivää testejä ja raportoidaan niitä monta päivää. Mutta mekin nykyään tehdään aika paljon tällaisia kevyitä iteratiivisia testejä. Tietenkin silloin, kun me ollaan siinä projektissa kiinteästi mukana, niin meidän on hyvin helppo lennosta kevyesti tehdä testejä muutaman testikäyttäjän kanssa. Eli pieniä testikierroksia siellä kehityksen lomassa. Esimerkiksi 4-5 testiä, tunnin testiä, jotka kaikki ehtii hyvin yhden päivän aikana vetää. Ja sitten vielä, jos suunnittelijat vaikka on seuraamassa testejä, he heti näkee, että minkälaisia haasteita sieltä nousee esille, ja saadaan nopeasti vietyä niitä korjauksia eteenpäin. Ja toisaalta mekin pystytään sitten se raportti, kevyt raportti, ytimekkäät havainnot jo seuraavana päivänä sitten toimittamaan. Eli ei aina tarvitse tehdä niin hirveän raskaasti käytettävyystestausta, vaan mieluummin tällaisia pieniä testikierroksia siellä kehityksen lomassa. Ja vielä viimeinen asia, että tietenkin sitten kun tehdään korjauksia, niin kannattaa seurata tuloksia ja tarvittaessa sitten iteroida. Et se on tietenkin tärkeää, että jos tehdään UX-tutkimusta, niin kannattaa levittää niitä tuloksia organisaation sisällä. Et esimerkiksi jos on oma design system-tiimi, niin kertoo, että minkälaisia havaintoja tässä käytettävyystestissä tuli ja miten ehkäpä joitain komponentteja pitäisi sitten viilata. Tai ihan yhtä lailla, jos organisaatiossa on samantyyppisiä palveluita, joissa on käytetty samantyyppisiä ratkaisuja, niin niitä kannattaa levittää tietenkin myös niille muille tiimeille niitä tuloksia. Eli kaikille, jotka pystyvät niistä tuloksista hyötymään. Ja sitten jos on tehty tällaista ikään kuin asiakastutkimusta, käyttäjätutkimusta siinä samalla ja haastateltu käyttäjiä, niin levitetään myös sitä asiakasymmärrystä organisaation sisällä, jos esimerkiksi nousee vaikkapa jotain uusia käyttäjätarpeita. Sitten kannattaa myös käydä läpi käyttäjiltä tullutta palautetta, esimerkiksi avointa palautetta, että jos sieltä nousee jotain oleellisia kehityskohteita esille tai jotain toistuvia teemoja. Analytiikkaa kannattaa myös käydä läpi, eli miten sitä palvelua sitten
käytännön tasolla käytetään. Ja toki voidaan sitten vaikka vuosittain myös tehdä joku asiakastyytyväisyyskysely ja seurata, että miten ne kyselyn tulokset kehittyy vuosien varrella. Ja kun tehdään tietynlaisia korjauksia, niin minkälaiset vaikutukset niillä on sitten käyttäjien tyytyväisyyteen. Mutta siinä tämän päivän ensimmäinen esitys. Otetaan lyhyesti vielä yhteenveto tähän loppuun ennen kuin mennään kysymyksiin. Eli UX-työ, se mahdollistaa paremman palvelun ja tuo säästöjä. Ja se, miten päästään siihen hyvään lopputulokseen, niin se tapahtuu käyttäjät huomioiden. Eli suunnitellaan käyttäjälähtöisesti ja pyritään huomioimaan näitä erilaisia käyttäjiä ja erilaisia käyttäjätarpeita. Kannattaa testata digipalveluita kevyesti ja iteratiivisesti, mieluummin useammassa eri vaiheessa kuin sitten vaikka yhdellä isolla käytettävyystestillä siellä hyväksymistestausvaiheessa. Ja silloin kun rekrytoidaan käyttäjiä, osallistetaan heitä, niin pyritään ottamaan kaikki hyöty irti käyttäjistä. Ja ehkäpä myös tekoälyä sitten jatkossa tulee hyödynnettyä enemmän. Mutta nyt voidaan mennä kysymyksiin. Joo, kiitoksia paljon Annika mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Meillä on demo-efektiä nyt ollut ilmoilla täällä näin, että ensi testailuista huolimatta jostain syystä chatti ei ole aktiivinen, mutta mä kehottaisin kaikkia siellä linjoilla sitä Q&A-ominaisuutta käyttäen pystyy kyllä lähettämään kysymyksiä. Ne ei tule kaikille näkyviin, mutta mä näen kyllä täältä ne kysymykset, niin kirjoitelkaa sinne näitä kysymyksiä. Mielellään näitä otetaan ja suuret pahoittelut, että teki hieman tepposet tässä näin nyt näemmä. Mutta sillä aikaa, kun porukalla on aikaa vähän kirjoitella näitä kysymyksiä, niin tuleeko sulla Annika vaikka mieleen jakaa jotain tällaisia, kun lukuisia ja lukuisia projekteja olet tehnyt, niin jotain tällaisia niin oikein erityisen onnistuneita esimerkkejä siitä, että jossa niin tällaista ihan niin inklusiivista käyttäjäkokemusta oltaisiin oikein esimerkillisesti huomioitu. No joo, tietenkin on ollut esimerkiksi tällaisia verkkosivustouudistuksia, joissa on pyritty huomioimaan alusta asti erilaisten käyttäjien tarpeet. Eli myös esimerkiksi erityisryhmien käyttäjät ja myös sellaiset henkilöt, joilla suomi ei ole äidinkieli. Eli pyritty myös kehittämään ratkaisuita sellaisten käyttäjien tueksi, jotka ei välttämättä pysty sitä yhtä ja samaa digipalvelua yhtä hyvin käyttämään. Mutta tässäkin ehkä avainasemassa on ollut se, että on osallistettu niitä aitoja loppukäyttäjiä, haastateltu heitä ja myöskin iteratiivisesti testattu heidän kanssa. Eli se on usein ollut se onnistumisen avain, että on huomioitu hyvin nämä erityyppiset käyttäjät ja myöskin osallistuttu heitä riittävästi. Millaisia kokemuksia AI:n hyödyttämisestä haastatteluissa kautta testauksissa? Joo, no meillä ei hirveästi vielä ole projekteissa hyödynnetty AI:ta, mutta me on jo mietitty sitä, että miten me voitaisiin tulevaisuudessa tekoälyä hyödyntää. Esimerkiksi just näitä asioita, mitä tässä mainitsinkin, että se haastattelurungon tekeminen tiettyjen teemojen pohjalta, eli voisi niin kuin nopeuttaa sitä tutkimuksen suunnitteluprosessia. Ja myöskin sitten siinä tulosten analysoinnissa, että kunhan saadaan sellainen käyttöliittymä käyttöön, jonne voi luottamuksellista asiakasdataakin syöttää, niin silloin voidaan sitten myös hyödyntää tekoälyä siinä vaikkapa haastattelutulosten analysoinnissa ja saada nostettua sieltä niitä tietynlaisia teemoja esille. Aina. Ja toki sitten niin kuin käytettävyystestaukseenkin on olemassa tällaisia niin kuin tekoälytyökaluja, ja nekin on selvityksen alla, että miten me pystyttäisiin niitä jatkossa hyödyntämään, mutta siihen tarvii paljon kaikkea vielä selvittää, esimerkiksi ihan tällaisia lakiin liittyviä asioita sun muita, niin tämä on vielä pitkä prosessi, joka on kesken.
Ja myöskin ehkä semmoinen juttu, mistä yhteistyössä asiakkaiden kanssa on syytä käydä No kyllä, keskustelua. ehdottomasti, että saadaanko hyödyntää tekoälyä projektissa. Just näin. Sitten meillä on toinen kysymys täällä näin. Miten lähestyä verkkokaupan ja sivuston uudistamista? Missä vaiheessa käytettävyys, tutkimus ja miten hyödyntää uudistusprojektissa tietoa? No joo, mä lähtisin liikkeelle siitä, että otetaan ensin huomion kohteeksi nykyinen verkkokauppa ja kilpailijoiden verkkokaupat. Eli esimerkiksi arvioidaan sitä nykyisen verkkokaupan käytettävyyttä, saavutettavuutta ja sitten myöskin tällaista kevyttä benchmarkkausta kilpaileviin verkkokauppoihin, että minkälaisia hyviä ratkaisuja niissä on, mitä kannattaisi sitten jatkokehityksessä hyödyntää. Mutta sen jälkeen mä lähtisin sitten niinku oikeasti selvittämään sitä, että jos ei ole riittävää asiakasymmärrystä, niin että ketä ne meidän asiakkaat on, mitä he oikeasti siellä verkkokaupassa tällä hetkellä tekee, minkälaisia tarpeita heillä on, mikä tällä hetkellä toimii hyvin ja mitä sitten pitää lähteä erityisesti kehittämään. Eli siinä voisi hyödyntää vaikkapa kyselyä, haastatteluita ja sitten kun lähdetään oikeasti kehittämään niitä ratkaisuja, niin sitten myös testataan loppukäyttäjien kanssa. Et siinä toki se niinku UX-asiantuntija on myös merkittävässä roolissa, että hän voi myös toimia käyttäjien äänenä tiettyyn pisteeseen asti, mutta ei kuitenkaan kannata kokonaan unohtaa niitä loppukäyttäjiä, vaan testata myös heidän kanssa. Ja mieluusti tälleen pienissä paloissa, että jos vaikka on kyseessä verkkokauppa, niin yhdellä kevyellä testikierroksella voidaan vaikkapa testata tuotteiden hakua, eli miten se haku toimii. Toisella testikierroksella voisi sitten syventyä vaikka niihin tuotetietoihin ja niin kuin syventää sitten sitä ymmärrystä. Eli tälleen pala kerrallaan testata myöskin siinä kehityksen lomassa. Otetaan vielä pikaisesti, täällä on yksi kysymys. Milloin käytettävyystutkimuksen tekeminen on liian aikaista? Jaa, voiko olla sellaista? Koska mekin usein, tai ei kovin usein, mutta mieluusti enemmänkin jo arvioitaisiin esimerkiksi leiskoja. Että sekä käytettävyyden että saavutettavuudenkin näkökulmasta. Eli siinä kohtaa jo pystytään nopeasti kiinnittämään huomiota tiettyihin asioihin, ja sitten pystytään nopeasti tekemään niitä korjauksia, ennen kuin on vaikkapa edes mitään protoa rakennettu. Eli kyllä niin kuin kannattaa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Ja välillä me ollaan testattu ihan paperiprototyypilläkin käyttäjien kanssa, että vaikka jotain uutta konseptia, niin ei välttämättä ole edes ollut mitään niin kuin klikattavaa prototyyppiä, vaan esitetty niin kuin paperilla erilaisia näyttöjä tai ideoita siitä, että miten tämä interaktio täällä voisi toimia ja mitä tietoa mistäkin tulee. Et hyvin varhaisessa vaiheessa kyllä kannattaa jo käytettävyyttäkin testata. Jes, mahtavaa. Hei, kiitos oikein paljon Annika sulle. Joo, kiitos kaikille. Mennäänkin ihan pian seuraavaan puheenvuoroon, jotta pysytään tässä aikataulussa. Tähän väliin ihan pikaisesti kuitenkin mainintana. Ilo kertoa, että olemme julkaisseet meidän saavutettavuuden jatkuvaan valvontaan tarkoitetun palvelun Efficode Accessibility Keeperin. Ja tämä nyt niin kuin mahdollistaa verkkopalvelun ajantasaisen seurannan, sen saavutettavuuden ajantasaisen seurannan ja tarjoaa sitten konkreettista apua näiden havaittujen saavutettavuusongelmien haasteiden korjaamiseen. Mutta tästä tosiaan tulette saamaan kiitosviestin yhteydessä vielä ihan linkin, josta pääsette lukemaan lisää tästä näin. Ja keskitytään nyt meidän mainioihin puheenvuoroihin. Seuraavaksi lämpimästi toivotan tervetulleeksi Markuksen. Eli tervehdys tosiaan sinne lähetyksen toiseen päähän ja kameran toiselle puolelle. Mun nimi on Markus Tihumäki ja toimin täällä Efficodella saavutettavuusasiantuntijana sekä liiketoiminnan kehittäjänä. Ja tosiaan tässä kun varmistelin, että onko kameran edessä, niin johtuu myös siitä, että olen sokea. Eli olen itse
itse näkövammainen palvelun käyttäjä ja ihan niin kuin arkipäivässä kohtaan niin käytettävyyttä ongelmina kuin sitten hienoina kokemuksina, ja se totta kai niin kuin vaikuttaa mun arkeen, miten mä toimin tai miten mä pystyn toimia. Ja silloin, kun se palvelu on mulle käytettävä, niin se lähtee siitä, että se on tietysti toteutettu saavutettavaksi. Ja silloin, kun se on mulle käytettävä, niin se tarkoittaa sitä, että mä pystyn itsenäisesti asioida, pystyn itsenäisesti ostaa, mitä mä haluan ostaa, pystyn osallistua yhteiskunnallisiin tapahtumiin, mihin ikinä. Et ylipäätään olen niin kuin osallisena tässä yhteiskunnassa, työelämässä, vapaa-ajalla, kuluttajana, kaikki tämä. Eli hyvinkin niin kuin henkilökohtaisesti tärkeää. Ja en ole yksin tässä tilanteessa, vaan ylipäätään saavutettavuutta tarvitsevia ihmisiä on ihan pelkästään Suomessa todettu olevan 1 miljoona ja jopa yli 1 miljoona. Eli tähän ei kuulu ainoastaan minä ja sokeat tai näkövammaiset, vaan ylipäätään tietysti kaikki aistivammaiset, ikäihmiset. Ikäihmisistä puhutaan paljon, että on digitaalisissa palveluissa oppimista ja haasteita, niin mitä helppokäyttöisempi ja saavutettavampi se palvelu, niin sitä paremmin he pystyvät siellä toimia. Annika mainitsi tuossa edellä heikon kielitaidon omaavat. Heitä helpottaa helppo ymmärrettävyys siellä sivuilla, jolloin puhutaan toisaalta myös kognitiivisesta saavutettavuudesta. Sitten on ihan niin kuin arjessa eri tilanteissa muutenkin, kun vaikka tuolla auringonhäikäisyssä ja muussa on haastetta. Meillä on todella paljon värisokeita. Se on hyvin laaja joukko. Meillä on mielenterveyshaasteita, on muistihäiriöitä, ketkä saavutettavuudesta hyötyjä ennen kaikkea tarvitsee. Ja sen lisäksi, että tämä joukko saavutettavuudella saa sen käytettävän palvelun, niin myös kaikki hyötyy siitä. Eli siinä mielessä tämä on niin kuin erittäin tärkeää pystyä huomioimaan saavutettavuus osana sitä käytettävyyttä. Mutta nyt oikeastaan tässä seuraavaksi siirrytään sitten ihan puhtaasti niin kuin siihen käytäntöön ja mun käyttäjäkokemukseen tuolla verkkokaupoissa. Ja tässä seuraavaksi tullaan näyttämään tallenne, ja sitten tallenteen jälkeen palataan tähän live-tilanteeseen. Mä palaan vähän ja kerron lisää, ja sitten mielelläni vastailen kysymyksiin, mitä sinne Q&A-osioon on pystytty heittämään, ja Jussi niitä heittelee. Ja mahdollisesti myös siellä alustalla pystytään teille vastata, mikäli tulee teknisempiä kysymyksiä jo valmiiksi. Mutta tallenteista vielä sen verran, että tähän on valikoitunut tiettyjä yrityksiä tai palveluntarjoajia, mutta ne ei ole tarkoituksella valikoitunut, vaan ihan puhtaasti lähtökohta on se, että mä oon kuluttajana liikkunut verkossa niin kuin moni muukin käyttäjä, eli Googlen kautta etsii palvelua ja päätyy sitten tiettyyn palveluun. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin 16 minuuttia kestää tämä tallenne, ja palataan hetken päästä liveen, niin seuratkaa. Olkaa hyvät. Tervehdys. Elikkäs, nyt lähdetään siitä liikkeelle, että olen ihan perinteinen ruudunlukijakäyttäjänä tässä verkkokaupoissa ja sokeana asiakkaana olen halunnut lähteä etsimään itselleni ostettavaa tuotetta, ja tarkalleen tausta tässä menee niin, että minä olen Googlen kautta etsinyt tuotetta ja haluan ostaa joululahjan ystävälle ja joululahjaksi kirjan. Ilkka Remeksen Pimeyden sydän. Otetaan tästä nyt vaikka näitä tuoreimpia niin sanottuja hittejä. Eli summa summarum, tämä on se tausta. Ja nyt sitten, miten mä ruudunlukijana toimin, niin mä kerron tähän alkuun lyhyesti, että kun mä oon verkkosivuilla, niin mulla on tietyt näppäinkomennot, joita käyttämällä mä haluan siellä liikkua. Eli yksi on se, että kun ollaan sivulla, niin otsikko tasoilla pystytään hyppiä niin sanotusti oikkoreittejä näppäinkäyttöisesti, eli H-painikkeella mä liikun heading levelistä toiseen. Ja nyt myös teille kuuluu ruudunlukija, kun mä täältä H-ta painelen. Klikkaan levanne landmarkkin joku sisään heading level 3. Luo käyttäjä tili heading level 3. Main landmark klikkaan levalikoutu joutuksia sinulle heading level 3. Pimeyden sydän heading level 3 visited link. Täältä löytyykin Pimeyden sydän heti. Kohtuu kärkipäästä. Valikoita tuotteita sinulle, ja tähän tietenkin vaikuttaa se, kun Googlen kautta on tuotetta etsinyt ja tänne Adlibriksen verkkokauppaan aikoinaan päätynyt.
On yksi keino, millä näitä voi nopeutetusti kulkea ruudulukea käyttäjällä. Sitten sen lisäksi pystyy toimimaan linkkilinkiltä, jolloin mä kuljen tabulaattorilla tai sarkaimella, niin se liikkuu linkistä toiseen. Mein Landmark klickkan der Malikoku ja upuks pimeden sydän fertit meritotkan huuto link. Pimeden sydän fertin level 3. Ja muitakin nopeuttavia keinoja. Mutta palataan nyt siihen takaisin käytäntöön, eli tarinaan. Haluan ostaa tuon pimeyden sydän kirjaan. Ja nyt Googlen kautta, kun olen sattumanvaraisesti etsinyt tuloksia, niin sieltä sponsoroiduista mainoksista tämä Adlibrix tuli kohtuu kärjessä, joten olen tänne päätynyt. Niin lähdetään nyt sitten tekemään tätä ostosta. Control Home -painikkeella mä menen takaisin tuonne sivun ylälaitaan ja tuun sieltä sitten otsikkotasoilla oikeaan kohtaan, kun huomasin, että kirja on kärjessä. Pimeyden sydän, ja se ilmoittaa mulle, että se on myös tuossa linkkinä, jolloin mä pystyn sitä klikata, mutta mä vähän nuolilla tästä ympäriltä katon ensin, että mitäs täällä nyt olikaan. Okei, 24,90 olisi hinta. Tuossa on ostoskärryt, linkki. Sitten mennäänkin jo merikotkan huuto, eli toiseen tuotteeseen. No, mennään nyt varman päälle. Pimeyden sydäntä klikataan. Se ilmoittaa mulle myös, että sivulle on vaihdettu. Se kertoo sivun nimen Pimeyden sydän, Ilkka Remes, bla bla bla. Pimeyden sydän siivottu, Suomi 2023, level 1. Sitten tästä vähän luetaan. Kirjailija, link Ilkka Remes, määrä. Sivuton editable 1. Yksi, määrä, joo. 24,9 sivuton lisäostoskoriin. Ahaa, tässä onkin heti lisää ostoskoriin. Sivuton ostoskärryt. Klikkaa ne lisää toimelistalle. Mutta onko täällä jossain? Varastossa voidaan toimibuutton. Klikkaa 10% alennus lähestä linkmessut 20. Varastossa voidaan toimibuutton. Sydän siivot. Nopredi osteatin. Kirja tulla Eiffellesin. Herdin pimeden sydän siivottu. Suomi 2. Ilkka Remes link. Määräskin buutton editable. Lisäostoskoriin ostoskärryt buutton. Buutton. Tässä on joku buutton. Buutton. Mikäköhän buutton tää on? Se ei ole nimetty millään tavalla. Lisäostoskoriin ostoskärryt buutton. Buutton. Tuon lisäostoskorin painikkeen alla ruudunlukijalla on buutton. Klikkaa lemessut 23 link, kuvausbutton. No täällä lukee kuvaus. Tuotetiedot button. Tuotetiedot. Kuvausbutton. Mä haluaisin kuvaus. Painoin enteriä, mutta ei kyllä ilmoita mulle, että olisi mitään tapahtunut. No, mä nuolilla selaan, että tapahtuko jotain. Button lue lisää. Lue lisää. Button kuvausbutton, button on vain yksi remes. Aha. Lang. Mikko Jalama on puolustanut supon maatolutut, saanut tuomi kiltistymäs lang. Link tutustu tästä lukunäppeseen. Lang. Jalama päätyy tongion pimen kaivosa lang. Täällä on lisätieto, okei. Okay. Joo, no mutta tämä on se kirja, minkä mä haluaisin ostaa. Pimeden sydän siivottu Suomi. Mennään takaisin Shift ja H-painikkeella tuohon otsikkoon. Nyt mä menen yrittää lisätä ostoskoriin. Ilkka Remes link. Määräskin button editable se. Lisää ostoskoriin ostoskärryt button. Lisää ostoskoriin ostoskärryt button. Painetaan siitä. Eikö mulla yksi ollut tuohon? Määräskin button editable se. Lehte 1. Kyllä. Lisää ostoskoriin ostoskärryt button. Enteriä. Painoin enteriä, mutta se ei nyt ilmoita mulle, että menikö tuo ostoskärry. Tämä ostoskori, mä en itse asiassa tiedä. Ei tapahdu mitään ruudunlukijalla. Jos määräskin button editable selected 1, 2, 2 unselected. 2, 1. Onko tässä joku bugi, jos toi vaikuttaa? Lisää ostoskori, ostoskärry, button. Lisätään uudestaan. Ei tapahdu mitään. Button. Tässä on joku button, mutta mikä? Kirja tulla Eiffellesin. Mukana seuraavissa kam no next heading. No next heading. Otsikoilla no next heading ei pääse enää. No joskus täällä on täällä valikoissa sit ostoskori, niin katsotaan, mä menen täältä. Katsoa löytäisinkö mä ostoskorin. Tombon ostoskori lapsen kaikki tuotevyys. Button ostoskärryt ostoskori. Täällä on button ostoskori ostoskärryt. Button oma tili. Button ostoskärryt ostoskori button. Mutta Tombobox kaikki tuoteryhmät, löydä seuraava luukulelem, Tombobox ostoskärryt ostoskori. Tämä nyt oikein vaikuta hyvältä, painetaan sentteriin. Ei tapahdu mulle yhtään mitään. Tombobox kaikki tuoteryhmät, löydä seuraava luukulelem yksi. Täällä on sitten jotain ihan muita juttuja. Ilkka Remes link. Määräskin button editable selected 1. Lisäosto. Joo, no ei yksinkertaisesti, en luovutan. En rupea nyt säätää Adlibrixen kanssa, en halua kun näyttää, että ei valitettavasti toimi, niin
mennä sitten, mä oon Googlasta mennyt seuraavaan kauppaa. Akateeminen kirjakauppa. Ja löytyy akateeminen kirjakauppa. Suljevalikko. Ja katsotaan täältä. Mä nyt sitten kokeilen, että löytäisikö mä täältä sen saman tuotteen. Mennään täälläkin otsikoilla. No next heading. No next heading. Okei, täällä ei ole ollenkaan otsikoita, että mä en nyt ylipäätään selaa tätä sivua. Sitten katsotaan, onko täällä jotain. Sebokerkritse 2000 lasten kirjat, visitelle nuorten kirjat, okay, itsel, kirjat, link. Äänikirjat, link. Täällä on kyllä linkkejä. Sitten G-painikkeella mä voin selailla kuvia myös, grafikkeja, onko täällä jotain niitä elementtejä. Akateeminen kirjakauppa, grafik, toget missing image descript, lagasella velet, grafik, imageidon 1.9.7, simageidon 1.9.780, imageidon 1.9.789, imageidon 1.9.780. No on jotain imageja, numerosarjoja. Tämä on itse asiassa hyvin, hyvin yleinen monissakin palveluissa, että puuttuu noin vaihtoehtoiset alt-tekstit, jotka sitten kertoisivat sen kuvan sisällön. Toki ei välttämättä ole informatiivista sisältöä, mutta silloin sen voisi piilottaa, niin toi nyt ei ainakaan mua palvele. Mennään E-painikkeella edit-kenttiin, mikä myös nopeuttaa selailtavuutta. Etsi tuotteita koko kaupasta, edit. Etsi tuotteita koko kaupasta, hienoa, tällainen löyty. Etsi tuotteita koko kaupasta, edit. Ja nyt mä haluan sen pimeyden sydän, ja painan tietenkin enteriä hakijakseni. Pimeyden sydän akateeminen kirjakauppa. Pimeyden sydän akateeminen kirjakauppa. No niin, se ilmoitti, että voin päätellä, että haku on tapahtunut. Nyt mä menen otsikkotasolla taas. Pimeyden sydän akateeminen kirjakauppa Herring Level 1. Pimeyden sydän akateeminen kirjakauppa Herring Level 1. Täältä löytyy. No niin, katsotaan. Tablevit 1, Romsan 3, Columns, Rob 1, Column 1, Tablevit 3, Romsan 1, Columns, Rob 1, Column Link. Haluatko tarkentaa hakukriteerejä? Blank. Dropbox for lapset suosi kummat ensin. Blank. Rom 2, Link, Pimeyden sydän. Tekijä, Ilkka Remes, kustantaja, Soikkat, saatavuus, noin 3-4 arkipäivää. L29.90. Oho, vähän kalliimpi tietysti kuin äskeisessä. Rom 3, Link, Pimeyden sydän. Tekijä, Josef Romrat. Nyt toi on Josef. Link, Rom, saa, kustantaja, tekijä, Ilkka Remes, Link, Pimeyden sydän. Mä haluan Ilkka Remeksen. Painetaan tuosta linkistä enteriä. Okei. Ei. Rom 3, Pimeyden, Rom 2, Pimeyden sydän, Link, tekijä, Ilkka, Link, Pimeyden sydän. Ei taas niin kuin ilmoita mitään. Tekijä Ilkka Remes. No next ei ole seuraavia otsikoita. Selataan nuolella vähän. Tue 9, out of tablet, rob 1, column, column, 3, Pimeyden sydän, link, Ilkka Remes, 29, link, link, soi. Sivumärä, Nasu, kovakantinen kirja, vaikas, 1, okay. Kovakantinen kirja, joo, sitä mä halusin joululahjaksi ostaa. Julkaisuvuosi, painos, 1, p, julkaisukieli, suomi on vain 1, Remes, Mikko ja Sanu Kirtisö ja Lamata Kaivosarpesta. Kuvaus tietysti kuin äskeisessäkin kaupassa. Sieltä löytyy synkän no niin, katsotaan, jos mä haluaisin nyt vaan Graphic. Näitä kaikki tuotetietot, mutta kirjaudu sisään, link. Kirjaudu. Rekisteröityminen, link, omat tiedot, link, omat tilaukset, link, omat rekit, kirjaudu, tablet, somgraphit, link. Tampere, Turku, Tapitel, myy, arvion, lisäostoskoriin. No täällä on joku lisäostoskoriin, nuolilla löytyy. Klikkaa, näytä lisää. Näytä lisää. Se ei ole niin kuin nimetty linkiksi, että toi ei ilmeisesti ole linkki, mutta joskus käy myös niitä, että nämä on linkkejä, vaikka ei olisi nimetty, niin mä kokeilen enterillä. Ei ilmoita muutoksesta tietysti, kun se ei välttämättä linkki olekaan. Arvioimme, että tuo lisäostoskori. Klikkaa, näytä lisää. Blank, blank, osuma tarttuus, häkellyttämät, fiktiota ja fat, osuma blank, blank, klikkaa, näytä lisäostoskoriin. Visited link, siirry koriin. Lisäostos, visited link, siirry koriin. Ahaa, no nyt tähän ilmestyi siirry koriin. Linkki, eli tämä on nyt ainakin linkki. Mennä sille. Sombrahi, siirry koriin, visited link. Ei tämä. En tiedä, onko tässä nyt näkyvillä jotain pudotusvalikoita tai muuta, mutta ei näytä nyt pelittävän niin kuin olisin halunnut. Klikkaa, näytä lisää. Out of tablet suljelma link, hevoker, link, nuortenki, link, selto, link, äänikirja, link, lahjakortti, link, tietoa, link, grafik, akateeminen, link, unavelet, grafetsi, tuotteita, top, klikkaa, link, tarkenne, klikkaa, kirjaudu, klikkaa, ostoskori, 4, 4, avamalikko, klikkaa, ostoskori, 4. Ostoskori ja sitten nuolella alas, niin 4, hetkinen. Ostoskori. Mutta tääkään ei taas ilmoita linkkiä tai buttonia. Klikkaa, tablet, 1, romsan, 3, columns, rob, 1, column, 1, tarkenne, puhatu, link, klikkaa, painetaan enteriä. Ostoskori, akateeminen kirja. Okei, ostoskori. No nyt mä pääsin tänne, mutta vähän minulla on lahjakortti tai kampanja tapiteli level 4. Button päivitä, button pyhi lank. Button heading level, anna tot edit lank. Anna heading, button päivitä, button lank. Mutta Tablet 4, romsan 50.8, 10, prose 108.7. En mä nyt lähde tässä jotain lahjakorttia. Minulla on lahjakortti. Ei ole muita otsikoita ja
ja vähän työllä sen mä nyt totakaan tuu valitseen. Se oli vähän hintavampikin. Mennään sitten seuraavaan verkkokauppaan, mikä tuli Googlesta myös. 1, 2, 3. Suomalainen kirjakauppa. Link, siirry sisältöön. Ahaa, täällä link, on nyt ensimmäisen sisältöön. Kerran tällainen siirry sisältöön, sisältöön, joka ruudulukijoita helpottaa. Eli kun mä painan tässä 4, enteriä, link, parhaat lähet isänpäivään, se heittää mut suoraan tänne valikoiden yliin. Ja eteenpäin. 3, 4. Jotain ihmeellistä tapahtuu, tulee 2, 3, 4 numeroita. Mä en tiedä, tuleeko tähän jotain 1, visuaalista 2, sellaista aktiviteettia, joka sitten ilmestyy graafisesti, mutta jotain heittelee numeroita tuohon koko ajan päälle, mikä häiritsee. Mä haluaisin nyt löytää täältä. Katsotaan, mä menen e-painikkeella. Pakkaukset täältä löytyy. Enteriä. Ilmoitti, että sivulle siirryttiin. Hakutulokset. Kovakantinen. Link, pimeden sydän. Yes, tämä oli se, mitä mä pimeden halusin. Pimeden sydän, ikkaremes, kirjo. Ilmoitti, että siirryttiin sivulle. My landmark, pimeden sydän, heading level 1, täältä. Ikkaremes. Klikkable 4.7, star separator. Klikkable link, rahit, pimeden sydän, hätkä, hyttämänä, kaivosa, häkä, kromakanti, 28, saatavuus, arvio, toimisaa, 2, saa, toimitusluta, 0, button, lisäkorin. Button, lisäkorin. Toimitusluta, lisäkorin, button. Yes, mennään sille. Mä haluan nyt tämän kirjan. Klikkable kartitem, rahit, 1, link. Kart item, graphic, yksi item. No nyt se ilmoitti, että jotain tapahtui. Eli nyt mä sain sentään tiedon, että ostoskoriin tuli jotain. Englanninkielinen toki toi ilmoitus. Button. Link, graphic, kart item, yksi. Heading level 2, ostoskori. Link, graphic, kart item, yksi. Ostoskorissa ollaan. Button. Button plus. Link, pimeden sydän. Kromakantinen. Link, diplomat, 22, saatavuus. Atablemit, 2, kolumn, 2, 28, kolumot, 2, kolumot, 2, kolumot, button plus. Button. Link, graphic, kart item, yksi. Pääsenkö mä tosta? Pimeden sydän ikkaremes kirja kromakantinen su. My landmark pimeden sydän heading level 1. Klikkable 4.7, 4.7. Klikkable pimeden sydän. Lue lisä link. Lisätovin button. Varaet nota button. Lisätoimelista lebu. Kanta asiakkaille jopa visit. List bit 2 item sani kirja link. Kant list bar. List lue lisä link. Tässäkin nyt vähän. Link siirry sisä. Vähän list, link, out of link, out of list, panne, landmark, link, suomalainen, ymmärrettävyyden kanssa. Link, kirjo, link, ostoskori, button, collapse, and link, ostoskori, button, collapse, and link, ostoskori. Ostoskori. Click, cable, card, item, graphic, yksi, visited, link. Nyt mä oon ostoskorissa. No next heading, ostoskori, heading, level 2, visited, link, graphic, ka, button, plus, button, pimeden sydän, visit, kassalle, visited, link. Kassalle, no niin, mennäs. Nyt päästään eteenpäin. Passi, my landmark, sähköpostiosoite, edit, rekuren, asiakas, okay, suomalainen.com, kassa. Edit. Ilmoittakaa minulle tarjouksista ja uutuksista. No, en tarvi. Maakombobox. Eli täältä mä voin valita. Suomi onkin jo valittuna. Etunimi, edit, regu, edit, etunimi, sukunimi, edit, regu, sukunimi, reguiret. Yritys kautta yhteisö ja tunnus yrityksille pakollinen. Yritys kautta yhteisö ja tunnus yrityksille pakollinen. Pakollinen. Osoite, edit, regu, osoite, blank. Osoite. Postinumero, edit. Mutta hienoa, täältä löytyy nimilaput ja kaikki, eli nyt mä pääsisin tätä ostosta viemään jo eteenpäin, ja kun näissä on nimilaput ja etenen näissä, niin mä myös tiedän, mitä mä kirjoitan. Ja täältä mä nyt sitten pystyisin etenemään. Ja tallenna tiedot seuraava kerta takaisin osto. List bit from itemsa toimitus etnotop rekisteri selos open complementa landmark lahjakortti. Hinnan yhteen vedotan seak tans menu button submenu. Löytyy hinnan yhteen vedot. Tomaa vien sitten informatit seak asiakas lahjak. No niin. Toimitus asiakas. Eli täältä varmasti pääsisi etenemään. Elikkä mahdollisesti sen ostoksen tekemään. Mutta näin yksinkertaisuudessaan, kuten huomattiin, niin haasteita saattaa olla ja niitä on monestikin hyvin monissa palveluissa, mutta sitten taas tietyillä osilla saattaa toimia. Mutta tämä on erittäin merkityksellistä, että pystyn täällä käytännössä toimimaan. Ja linkit kaikki on nimetty oikein. Kiitoksia. Käyttäjäkokemusta mun näkökulmasta ruudunlukijana palveluissa ja tuolla verkkokauppamaailmassa, niin kuin huomattiin, niin ehkä ensimmäisissä verkkokaupoissa oli erityisen haastavaa tai jopa mahdotonta päästä edes ostosta tekemään. Eli siinä mielessä, missä varmasti kaikki verkkokaupat haluaa palvelunsa mahdollista ja tehdä mahdollisimman helppokäyttöisiksi, kun jos mietitään nykyaikaa, kun ihminen Googlen kautta tuotteita etsii, niin se usein menee sieltä ensimmäisten joukkoon, ja jos se palvelu on helppokäyttöinen, toimiva, nopea
ja ehkä myös toisaalta sitten tuotteiden hinnat hyvät, niin usein se ostos tapahtuu siitä hyvin alkuvaiheessa, ja sitten jos se palvelu on koettu hyväksi, niin jatkossakin varmasti kyseistä palvelua hyödynnetään, ja siitä myös hyvää saatetaan kehua tovereille, ja erityisesti ehkä niin kuin saavutettavuuspuolelta haluan nostaa sen esiin, että hyvin usein kun joku palvelu on saavutettava, varsinkin tässä vaiheessa, kun esimerkiksi yksityisellä sektorilla välttämättä sitä ei ole vielä niin vahvasti huomioitu, niin tosi usein ja tosi herkästi saatetaan kavereille kehua ja jakaa tietoa somessakin, että jos etitte verkkokauppaa, niin tämä verkkokauppa toimii, eli kannattaa käyttää. Niin, siinä mielessä niin kuin hyvin ratkaisevaa, että sitä pystyy käyttämään. Sitten taas, jos se ei toimi, niin etsitään uutta palveluntarjoajaa. Ja tosiaan tämä oli niin kuin mun käyttökokemus tuossa. Haasteita usein saattaa tulla niin kuin yksittäisissä vaiheissa, että hyvä esimerkki on sellainen, että just pari viikkoa sitten käytin taas jotain verkkokauppaa ja eteni ihan hyvin ostoprosessi ja kaikkea, olin jo menossa siihen maksutavan valintaan, missä pitää valita pankki tai Mastercard tai mitä ikinä, niin sitten ne kaikki oli niin kuin nimeämättömiä painikkeita, eli sitten kun mä rupesin valittamaan maksuvalintaa, niin sitten siellä olikin vaan painike button tai nimeämätön button, ja niitä oli siinä se joku reilu kymmenkunta, niin siinä tulikin sitten sellainen, että mites mä nyt tässä, että minkä mä näistä valitsen, tuurilla ruveta kokeilemaan tai jättää kokonaan valitsematta. Mutta tosissaan, sitten ehkä tähän niin kuin ennen kuin mennään, jos sieltä on tullut kysymyksiä tai kommentteja, niin voisin senkin vielä, että jos niin kuin joku miettii saavutettavuuden huomioon, niin sitä, että miten nämä niin kuin ratkaista tai ne olisi hirveän kalliita ja muita, niin tässä mun mielestä Annikan puheenvuorossa tuli tosi hyvin, että on niin kuin tosi tärkeää varsinkin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, suunnitteluvaiheessa, niin huomioida erilaiset käyttäjät ja ne mahdolliset ongelmat siellä ja löytää niitä, jotta silloin kun sitä palvelua luodaan uudestaan, suunnitellaan, niin ne pystyttäisiin alusta asti huomioimaan, eikä se kustannus silloin edes nouse siinä siihen lisäksi juurikaan. Varsinkaan jos joka tapauksessa jo käyttäjäkokemusta halutaan ja asiakaskokemusta parantaa, niin nämä on hyvinkin tärkeitä. Ja ehkä vielä vastuullinen arvo näin niin kuin henkilökohtaisena. Mun oma tarina on itse asiassa se, että mä oon nähnyt aikaisemmin normaalisti ja sitten näkövammautunut, eli tavallaan sama tarina voi käydä kelle tahansa, missä tahansa tilanteessa, että elämäntilanteet muuttuu ja näin, mutta sen myötä niin kuin oppinut jotenkin näkemään tätä maailmaa yhdenvertaisuuden kautta, vastuullisuuden kautta ja hyvin paljon niin kuin kunnioittaa sitä, keitä kaikkia meitä täällä oikeastaan on. Ja nykyään yrityksissä tosi paljon puhutaan tietysti ympäristövastuusta, vastuullisuudesta muutenkin on yhdenvertaisuussuunnitelmia ja sitä rataa, niin jollain tavalla tämäkin yhteiskunnallisuuden osallisuuden ja mahdollisuuden parantaminen yksilöille, niin näen hyvinkin tärkeänä, että aina ei voi suoraan mitata rahassa, vaan myös se arvopuoli sillä taustalla. Mutta tämä ehkä tässä nyt mun osuudesta, onko meille tullut itsessään kysymyksiä tai jotakin kommentteja, mitä sieltä vois nostaa ennen kuin sitten taas viedään seuraavia kiinnostavia puheenvuoroja eteenpäin. Jees, tosi paljon kiitoksia Markus mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Täällä onkin kiitelty kiinnostavasta demosta ja kuinka valaisevaa tämä oli. Ja sitten täällä on myöskin tällaista vähän niin kuin mietintää tai pohdintaa alennuskoodin osalta tuli mieleen, että näytti menevän kokonaan ohi, että olisi varmaan parempi, että alennus tulisi automaattisesti kaikkiin ostoksiin, eikä tarvitsisi syöttää sitä koodia, kun oli joka tapauksessa julkisesti näkyvillä. Niin tällaista pohdintaa myöskin tuolla. Nämä oli tosiaan laitettukin vaan niin kuin hostille ja panelistille, en tiedä oliko tarkoituksella, mutta sieltä tosiaan, jos haluatte laittaa näitä kysymyksiä tai kommentteja ihan kaikillekin näkyviin, niin jos valitsette vaan sitten sieltä to-kentästä ennen sitä viestiä, niin sieltä vaan everyone, niin tulee myöskin ihan kaikille. Mutta tuleeko meillä muita sieltä kysymyksiä, kommentteja mieleen yleisön puolelta
Mä ainakin voisin tässä näin Markukselta kysyä vaikka ihan niin kuin niin kuin kaikista tyypillisimmät ongelmat, joita verkkopalveluja käyttäessä kohtaat, niin Kyllä. Mitä ne on? Voin hyvinkin kuvata, eli kyllä niin kuin hyvin usein korostuu tietysti tämä selailtavuuden vaikeus ja näppäinkäyttöisyyden vaikeus, eli siellä voi olla, että linkkejä ei ole taustassa rakennettu oikein, niitä ei ole nimetty oikein, otsikkotasot on tosi usein, että puuttuu, mikä sitten taas niin kuin ehkä nähtiin tuossa toisessa esimerkissä, että hyvinkin hankala selailla, mikäli ei ole otsikkotasoja, eli nehän myös ketä tahansa käyttäjää ymmärrettävyyttä parantaa, kun siellä on otsikkotasot koodattu oikein ja merkitty oikein. Sitten ehkä yksi juttu on, niin kuin varsinkin saattaa verkkokaupoissa korostua, että on jotain tiettyjä tuotteita, mistä niin kuin kuvat korostuu, niin esimerkiksi, että kuvissa ei ole sit vaihtoehtoisia tekstejä, tai sit, vaikka niitä ei olisi, mutta niitä ei ole piilotettukaan, ja sitten se sivu on täynnä sellaisia jotain numerosarjoja ja image graphic jotain tai niin edelleen, että tavallaan se luettavuus siinäkin häiriintyy, kun se on täytetty niillä kuvilla, ja ei ole sitten sitä kautta mielikuvaa ja kuvaustietoa saatavissa niistä. Ja sitten joskus ihan yksinkertaisia tällaisia niin kuin tiettyjen painikkeiden nimeämättömyyksiä tai muita, mitkä saattaa olla hyvinkin ratkaisevia, että siinä mielessä tässä korostuu taas se, kun nämä huomioidaan, niin kyllähän se käytettävyys paranee kaikilta. Ehkä mun itse asiassa tekisi mieli sellainen vielä lisätä, että usein mietitään niin kuin myös Googlen niin kuin hakutuloksia ja muita. Että tässä nyt kun tuli näitä yleisiä ongelmia just linkeistä, kuvateksteistä, otsikoista, niin nämähän on kaikki myös sellaisia, mitä Googlen botit kiertää sivustolla. Eli jos ne otsikot on merkitty myös ohjelmallisesti heading-leveleiksi ja kuvissa on alt-tekstit, ja ne on oikeasti niin kuin osuvia alt-tekstejä, ja sen lisäksi linkit on nimetty oikein, niin kyllähän se nostaa myös Googlen hakutuloksissa näkyvyyttä sillä, että se botti ylipäätään pystyy tunnistamaan, mitä siellä sivulla on, ja paremmin niin kuin löytämään niitä informaatioita, mitä se sitten hakutoiminnolla löytää. Eli siinä mielessä niin kuin apuvälineet ja ruudunlukijat tukee myös tätä, mitä Google etsii, että tässä on niin kuin tällainen kaksiteräinen miekka niin sanotusti. Just näin. Ja kuinka tyypillistä on, että et pääse etenemään verkkokaupassa? No sanotaan näin, että se, että ei pääse ollenkaan etenemään, niin tulee vastaan niin kuin tässäkin äskettäisessä tapauksessa tuli vastaan tässä tallenteella, mut sitten taas usein on myös niitä, että pääsee kyllä etenemään ja pääsee ostosta tekemään, mutta se vaan yksinkertaisesti on niin työläs prosessi, että usein tulee se tilanne, että esimerkiksi minäkin kotona, kun asustelen avopuolison kanssa, niin saatan, varsinkin jos hän on kotona, niin turhautuneena särrätä palvelua ja ojentaa sitten puhelinta tai läppäriä hänelle, että pystyt sä tehdä tämän loppuun, että ei tästä tule mitään, mutta tavallaan, että kiertämällä ja arvioimalla, niin kuin tuossakin huomattiin, että oli joku button tai lisäostoskori, mikä ei ollut merkitty linkiksi, niin joskus sitä täytyy vaan kokeilla ja vähän niin kuin tuurilla enemmän aikaa käyttää, niin päästä etenemään. Että kyllä sinne ostovaiheeseen voi päästä, mutta se ei ole ehkä sen arvosta, mitä sitten helppokäyttöisellä olisi. Just näin. Sitten meillä on täällä, onko parempi, että tuollaisessa kirjakaupassa ruudunlukija ohittaa kuvat, vai haluaisitko, että kansikuvissa olisi alt-tekstit? No nyt varsinkin, kun puhuttiin kirjakaupasta, niin merkittävintä siellä ainakin itsellä käyttäjänä on se tietysti kirja itsessään ja se kuvaus, miten se kirjan takakansi teksti esimerkiksi sisältää, että siihen pääsee käsiksi ja pystyy ymmärtämään sen itse kirjaan. Ehkä niinkään se itse kansikuva ei korostu, mutta sitten taas jos mennään johonkin vaateverkkokauppapuolelle tai muuta, niin sitten taas niin kun, jos ne keskittyy tosi paljon kuviin, niin siellä alt-teksteistä on ehdottomasti hyötyä, että on jonkinlainen kuvailu siitä tuotteesta. Yes. Sitten meillä on kommentoinut tämä, että hakukoneoptimointi ja saavutettavuus kulkevat hyvin pitkälle käsi kädessä. Kyllä. Joo. Kysyy täällä näitä alt-teksteistä. Sanotaan yleensä, että tulee kuvata
kuvan sisältöä. Olisiko alt-tekstiin hyvä kuitenkin lisätä sisältösanoja, jotta parantaisi Googlen hakutuloksia? Tämäkin riippuu niin paljon siitä itse kuvasta, että varsinkin jos se on jotenkin informatiivinen kuva, niin hyvin usein todennäköisesti se kuvailu itsessään sisältää jo sen kuvan tietoa, mikä voi parantaa sitä, mutta jos niin kun kysytään suoraan, että haluttaisiin niin kun Google-hakutuloksia parantaakseen tehdä niitä alt-tekstejä, niin se ehkä on väärä ajattelumalli, että sitten helposti saattaa tulla, että sinne lisätään jotain hakusanoja, mitä suunnittelija tai sivun toteuttaja toivoo tai olettaa, että ihmiset Googlesta etsii ja sitten sitä kautta päätyy sivustolle tavallaan, jotta ei ajauduttaisi harhaan, niin kyllä se on tärkeää, että se nimenomaan kuvaa sitä kuvan informaatioa, joka usein kyllä tukee sitä sivun sisältöä, eli silloin palvelee sitten taas näitä hakutuloksia. Joo, vielä kysymys. Ruudunlukijan seuraaminen kuulosti haastavalta. Tottuuko siihen ajan kanssa? Onko ruudunlukijassa valinnanvaraa ja eroja? Joo, tottuu. Ja tuohon niin kuin hauska vielä sanoa käytännön, että toi puhenopeus tuossa itse tallenteella oli nyt tapaut. Olisiko se ollut, no en muista lukua, mutta se oli kuitenkin hyvin useakertaisesti hitaampi, mitä mä normaalisti käytän. Eli jotta normi kuulija, joka ei ole ruudunlukijan tottunut, niin pystyy palvelua kuuntelemaan tallenteelta, niin mä hidastin sitä hyvinkin paljon. Eli ruudunlukijan nopeus myös samalla korvat, kun silmätkin tottuu silmäilleen tekstiä, eli se pystyy olla huomattavasti nopeampaa, ja ruudunlukijoissa on myös eroavaisuuksia, että laatueroja ilmaisissa ja maksullisissa versioissa, ja sitten taas mobiililaitteissa ja niin edelleen, mutta ehdottomasti tottuu, eikä ole häiritsevä. Ja sulla oli mikä ruudunlukija tuossa? Tuossa oli NVDA, Niilo, Vihtori, David, Antti, ihan ilmainen ruudunlukija, eli jokainen periaatteessa voi myös kotikoneella ladata ja kokeilla. Ja Applen tuotteista löytyy asetuksista käyttöapu VoiceOver ja Androidilta TalkBack, että sen kun vaan kokeilemaan. Minkälainen on mielestäsi paras päänavigaatio sivustolla, johon kuuluu useampia alasivuja pääsyjen alla? Onko merkitystä sillä, miten nämä valikot on merkitty, linkkinä, menuna vai jotenkin muuten? Jos ne on menuna niin, että ne on ihan ohjelmallisesti oikein, eli romahtanut tai pystytään sulkemaan se ja avaamaan se, niin totta kai helpottaa riippuen siitä, kuinka paljon siellä sitä sisältöä on. Mutta tärkeintä ehkä se lukemisjärjestys, että se on oikein ja että jos ne on alavalikoita, niin ne on myös ohjelmallisesti niin, että niihin pääsee käsiksi, niin silloin se on helppo ymmärtää. Teisyyttä niin sanotusti, jos voisi sanoa. Ja se siirryssisältöön linkki siellä edellä on tärkeä siinä mielessä, että nämä palikot pystyy aina tarvittaessa ohittamaan. Yes. Joo. Hei, kiitos oikein paljon, Markus. Kiitos, kiitos. Siirryn syrjään ja päästään seuraavat lavalle. Yes. Sitten päästäänkin meidän yrityspuhujien puheenvuoroihin. Ensimmäisenä Petteri Suontama, onko linjoilla? Sieltä ilmestyi kuva. Tervetuloa, Petteri. Mukava, että saatiin sinut tänne näin puhujaksi webinaariin. Kiitos, kiitos. Mukava oli tulla. Ja täältä vielä laitan ruudunkin näkyviin, niin päästään liikkeelle. Yes, hyvin näkyy täällä näin. Niin minä annan sinulle estraadin. Ole hyvä. Kiitos, kiitos. Eli nimi on tosissaan Petteri Suontama. Työskentelen Helenillä. En tiedä, kuinka moni teistä on pohtinut, että miksi on olemassa huonoja järjestelmiä, kun tyypillisesti aina kaikkien järjestelmien tarjouspyynnöissäkin lukee, että vaaditaan hyvää käytettävyyttä ja pitää toimia hyvin ja pitää olla saavutettava. Että minkä takia meillä on huonoja järjestelmiä olemassa, niin ajattelin tähän teemaan nyt tämän puheenvuoron keskittyä tähän asiaan. Ja lähdetään liikkeelle tuosta termistä UX. Kuinkahan monelle tämä UX-termi on tuttu? Annika jo vähän avasi tuolla aamupäivällä CX- ja UX-termejä. Mutta mulla on yksi kokemus tästä jo ihan termistä UX, että se ei ole selvä. Mä aikanaan joudun poliisin kanssa keskusteluihin ja hän kysyi mun titteliä. Ja mä vastasin UX-designer silloisen ammattinimikkeen mukaan. Ja sitten oli vähän hiljainen hetki, että
että voisiko sen suomentaa. Ja sitten mä suomensin sen, että no, käyttöliittymäsuunnittelija. Käyttöliittymäsuunnittelija tuli taas semmoinen, että se on jo niin pitkä sana, että se ei mahdu tähän lomakkeen, että voisiko sen lyhentää. Että voisiko hän kirjoittaa siihen IT-tuki. Ja mä sitten mietin hetken, että jos mä saan sanoa sua vartijaksi, niin sä voit sanoa mua IT-tueksi. Jonka jälkeen poliisi kirjoitti siihen sitten käytettävyysasiantuntija siihen lomakkeelle. Eli jo pelkästään tämä niin kuin käytettävyys ja käyttöliittymä, user experience, termit on, voi olla hankalia. Ja jos mietitään sitä työtä, mitä mä teen, niin ihan loppujen lopuksi se IT-tuki ei ole ihan huono termi. Et mä yritän omalla työlläni saada IT-järjestelmiä toimimaan paremmin siten, että käyttäjät niitä ymmärtäisi, käyttäjät osaa käyttää. Eli sitä samaa asiaa, mitä myös IT-tuki yrittää tehdä. Mut mitä se on sitten se käyttökokemus, mikä tekee asiasta hyvän tai huonon? Lähdetään liikkeelle käyttäjästä ja käyttäjän tarpeista ja toiveista. Hyvin yksinkertainen kuva käyttäjästä tai asiakkaasta. Yksi iso laatikko, mitä kaikkea käyttäjä toivoo saavansa. Ja jos yksinkertaistetaan asiaa, niin jos me pystytään tyydyttämään asiakkaan tarpeet ja toiveet, niin silloin se on tyytyväinen. Ja toisinpäin, että jos me ei saada niitä täytettyä, niin sitten käyttäjä ei ole tyytyväinen. Eli varsin simppeli, yksinkertainen asia, että miten me saadaan asiakas tyytyväiseksi, että täytetään hänen tarpeensa. Ongelmia tulee siinä, että käyttäjät ei tiedosta kaikkia niiden tarpeita. Eli on hyvin paljon semmoisia asioita, mitä käyttäjä ei tai asiakas ei osaa sanallistaa, että mikä se toive on. Ihan niinkin yksinkertainen asia kuin hinta. Niin onko se tiedostettu tarve tai tiedostamaton tarve, että mikä on se kipukynnys, minkä yli joku tuote saa maksaa tai ei saa maksaa. Tai miten tyylitietoisuus tai turvallisuus, ryhmään kuuluvuus tai ekologisuus tai ekologisuuden ja hinnan vertailu. Että kumpi, kuinka paljon saa maksaa ja kuinka paljon sen pitää olla ekologisempi sen tuote. Ja nämä tiedostamattomat tarpeet on usein semmoisia niin kuin tuotekehityksessä ongelmallisia siinä suhteessa, että puhutaan kovasti asiakaskeskeisestä tuotekehityksestä tai asiakkaiden mukaan ottamisesta tuotekehitykseen. Ja jos ei ole kunnollista asiantuntemusta, niin kuin käytettävyys- ja UX-asiantuntemusta siinä projektissa mukana, niin mehän saadaan silloin vain niitä tiedostettuja tarpeita. Kysytään asiakkaalta, mitä te haluatte, he vastaavat tiedostettuja tarpeita, tätä minä haluan, ja tehdään sen jälkeen se järjestelmä. Niin kyllä, saadaan jollain tavalla toimiva järjestelmä, mutta niin kuin tästäkin kuvasta on yrittänyt kuvata sitä, että tiedostamattomat tarpeet on aika iso osa sitä käyttäjän koko tarvetta tai sitä niin kuin persoonallisuutta. Eli meidän pitäisi saada osata kaivaa myös niitä tiedostamattomia asioita sieltä käyttäjän toiminnasta. Ja se vaatii luovuutta ja asiantuntemusta, että miten päästään tälle puolelle. Mutta ei siinä vielä kaikki. Yksikään yritys ei yksistään pysty täyttämään kaikkia sitä asiakkaiden tarpeita. Et Googlella päädytään johonkin verkkosivulle ja sitten toivotaan, että sieltä löytyy se ratkaisu siihen asiakkaan pulmaan. Jos on verkkokauppa, niin myydäänkö siellä sitä tuotetta, tai jos asiakas on etsimässä tietoa, niin löytyykö sieltä juuri se tieto, mitä asiakas on oikeasti etsimässä. Eli jälleen voi tulla pettymyksiä siitä, että luulin saavani täältä verkkopalvelusta sitä, mitä halusin, mutta en saanutkaan.
Sitten asiakkaan tietämys voi olla, on myös rajallinen. Että se voi kuvitella, tai se ei tiedä, mitä kaikkea se yritys tarjoaa. Että se menee jollekin verkkosivulle ja kuvittelee, että tämä on se sisältö, miten se, mitä täältä tämä verkkosivu tarjoaa. Ja tähän vaikuttaa hyvin voimakkaasti se, että onko kyseessä ensi kertaa verkkosivulle tuleva asiakas, vai onko se palaava asiakas, onko se nykyinen asiakas, ja miten se niin kuin markkinointi pitäisi hoitaa. Kuinka kerrotaan siellä verkkosivulle, että tämä on se meidän koko tarjoama, mitä me sille asiakkaalle tarjotaan. Eli pitäisi pystyä helposti kertomaan sille asiakkaalle, että hei, tämä kaikki on se, missä me pystytään sinua auttamaan. Sitten on vielä aiheita, mitä se asiakas kuvittelee, että se pystyy tehdä digissä, mutta sitten saattaakin olla, että osa yrityksen palveluista on tarjottavissa vain niin sanotusti manuaalisia kanavia pitkin. Eli vasta kun päästään tähän niin sanottuun kultaiseen munaan, eli tämä, että mitkä pystytään tekemään siellä digissä, niin sitten se on se, mistä tulee se hyvä käyttökokemus. Ja täältä sitten ulkopuolelta tulee helposti niitä pettymyksiä sille käyttäjälle. Ja ihmisten käyttötottumukset on siirtynyt hyvin voimakkaasti siihen digiin, että kaikki tieto pitäisi olla saatavilla siellä digissä. Ja koronapandemia viimeistään opetti myös ihmisiä, että digissä ja etänä pystyy tekemään tosi monia asioita. Ja toisaalta myös yritykset julkishallinto haluaa myös työntää niitä asiakkaita sinne digikanaviin, koska ne on yleensä sitten halvempia yritykselle, että asiakkaat hoitaa itse omat asiansa kuin hoitaa niitä sitten asiakaspalvelun kanssa. En malttanut ottaa ikäpyramidia tai paremminkin ikätolppaa tähän näkyviin. Et nyt etenkin tänään, kun puhutaan myös saavutettavuudesta, niin se, että kun me työnnetään niitä asiakkaita nyt sinne digiin ja asiakkaalla on jo se halukin usein tehdä siellä digissä asioita, niin kyllä meillä se niin kuin väki harmaantuu ja vanhentuu ja sitä myöten tarvii enemmän helposti käytettäviä verkkosivuja, helposti saavutettavia verkkosivuja. Ei ole mitään vaaleita tekstiä valkoisella taustalla tai tummaa tekstiä tummalla taustalla, vaan riittävät kontrastit, että ylipäänsä asiat erottuu sieltä. Ja sitten vielä vähän tilastoja siitä, että kuinka merkittävä se on se digipuoli niin kuin jo tässä niin kuin liiketoimintapuolella. Että tässä on, nyt hyppii pahasti, kuvattuna näitä muutaman vuoden välein, että miten se on kasvanut tämä digistä ostetut asiat. Eli ihan niin kuin liiketoiminnasta merkittävä asia on se, että me saadaan ne verkkosivut toimimaan hyvällä tavalla. Mistä se käyttäjän asiakaskokemus sitten syntyy? Ja Annika sitä itse asiassa aamulla jo vähän avaskin sitä, että se ei ole pelkästään se hetki, kun se käyttäjä selaa sitä verkkosivua, vaan siihen vaikuttaa se ennakko-oletukset ja brändit ja mielikuvat siitä yrityksestä tai verkkosivusta, tai sitten sen tapahtuman jälkeen, että miten se saapuu postissa ja miten se on pakattu se tuote ja niin edespäin. Eli se asiakaskokemus on se koko asiakkaan matka sieltä täydestä tietämättömyydestä siihen nykyhetkeen, mitä ikinä se sitten pitääkään sisällään niitä keskusteluja kavereiden kanssa tai someryhmissä siitä asiasta. Ja lähdetään parista esimerkistä liikkeelle, missä on ollut hyvä käyttökokemus. En tiedä, kuinka monet on riittävän vanhoja, että muistaa vielä
Nokian kännykkä tai näppäinpuhelimet, ja kun tuli ensimmäinen iPhone, niin sehän oli semmoinen valtava menestys ja niin kuin käyttökokemukseltaan ihan eri tasolle kuin ne vanhemmat puhelinmallit. Ja sitten jos me katsotaan sitä ensimmäistä iPhonea, niin siinähän oli valtavan huono näppäintuntuma. Siellä oli hirveän vaikea kirjoittaa. Tai siinä ei voinut vaihtaa värikuoria tai edes sen taustaväriä, missä ne sovellukset on. Eikä siinä puhelimessa voinut vaihtaa soittoääntä. Tai sen netti oli, siinä oli pelkästään 2G, kun Nokian puhelimissa oli jo 2,5G:tä. Eli siihen aikaan huomattavan paljon nopeampi verkko. Eli ominaisuuksiltaan, siinä oli paljon ominaisuuksia, mitkä oli huonompia kuin vanhat puhelimet, mutta silti se käyttökokemus oli aivan ylivertainen siinä iPhoneissa. Eli siinä oli osattu löytää sen niin kuin loppukäyttäjien niitä merkityksellisiä ominaisuuksia, mitkä merkitsee käyttäjälle. Et ei pystytä tai ei voida tehdä semmoista tuotetta, mikä olisi kaikilta ominaisuuksiltaan aivan ylivertainen. Et me joudutaan aina tekemään kompromisseja. Ja kun me tehdään niitä kompromisseja, niin pitäisi ymmärtää niitä loppukäyttäjiä, että miten se vaikuttaa sitten siihen asiakaskokemukseen, ne kompromissit, mitä me tehdään. Vähän vastaava esimerkki on Tesla. Sehän on semmoinen myös tuo vähän semmoista samanlaista vau-efektiä kuin ensimmäinen iPhone. Ja siinä on ollut melkoisia lastentauteja, miten vaikka tuulilasin pyyhkimet ei olekaan toiminut tai toimii väärällä tavalla. Rupeaa pyyhkimään kirkkaalla auringonpaisteella tuulilasia. Jälleen kerran semmoisia ominaisuuksia, mitä vanhat automerkit ei olisi voinut millään päästää markkinoille. Autoa, missä ei toimi tuulilasin pyyhkijät. Ihan niin kuin kuulostaa ennen kuulumattomalta. Mutta jälleen kerran se kokonaisuus ratkaisee, että merkitykselliset asiat toimii hyvin. Eli täydellisyyteen ei pysty, täydellistä järjestelmää ei pystytä tekemään, ja sen takia meidän pitää tuntea ne käyttäjäryhmät, minkälaisia tiedostettuja tai tiedostamattomia tarpeita sieltä sitten löytyy. Ja eihän vaikka sen ensimmäisen iPhonein kohdalla, niin eihän se ollut tiedostamaton tai ei ollut tiedostettu tarve, että pitää olla kosketusnäyttö. Se ei ollut se juttu, se kosketusnäyttö, vaan iso näyttö oli sitten se, mikä ratkaisi. Eli pitää myös ymmärtää sitten ne käyttäjäryhmät, ketkä sitä tuotetta käyttää. Tässä oli edellisessä puheenvuorossa mun mielestä kuvattiin hyvin sitä, että vaikka erityisryhmissä keskustellaan niistä asioista, että mikä verkkokauppa toimii ja mikä ei. Tai voisin arvata, että Näkövammaisten liitossa pystytään suosittelemaan jotain verkkopankkia, että tämä verkkopankki toimii ja tämä ei. Toisaalta, jos katsotaan sitten vaikka jotain Facebookin pörssisähkön käyttäjien ryhmää, niin siellä sitten keskustellaan siitä, että millä yrityksellä on hyvä seurantajärjestelmä, miten pystyy seuraamaan sähkön hintaa ja optimoimaan sitten sitä kulutustaan sen perusteella. Mutta hyvin erilaisia tarpeita sitten, kun jos mennään vaikka johonkin omavaraistalouden keskusteluryhmään, että miten siellä keskustellaan sähkön käytöstä tai energian optimoinnista, niin aivan erilaisia käyttötarpeita tulee tämmöistä hyvin, hyvin erilaisilta käyttäjäryhmiltä. Ja miten me sitten priorisoidaan sen meidän oman yrityksen tai projektin tekeleitä, niin meidän pitää sitten vaan osata laittaa niitä prioriteettijärjestykseen. Ja useinhan se on sitten yritysmaailmassa varsinkin raha, joka ratkaisee. Mutta pitäisi osata
tunnistaa myös se brändiarvo, että mitä se tuottaa, se, että joku asia toimii hyvin, joku asia on saavutettava, että minkälainen hiljainen viesti siitä lähtee sen yrityksen arvoista, miten se vaikuttaa siihen mielikuvaan siitä yrityksestä ja minkälainen vaikutus sillä on sitten pitkällä aikavälillä sen yrityksen tulokseen. Käytettävyys ja saavutettavuus on siitä mielenkiintoisia asioita, että ne ei ole miltään käyttäjäryhmältä pois. Että vaikka me, jos me tehdään hyvin saavutettavat verkkosivut, niin täysin riippumatta sitten näistä niin kuin toisenlaista käyttäjäryhmäjaotteluista, niin se ei haittaa ketään, että ne toimii hyvin tai on saavutettavia. Eli toisten huomion ottaminen, niin sehän on jo antiikin aikainen hyve, että miten toiset pitää ottaa huomioon. Sitten käyttöliittymästä olisi hyvä löytää ne sellaiset kriittiset ongelmat, että mitkä ongelmat estää käytön kokonaan ja pyrkii poistamaan nyt edelleen edes semmoista tavallaan hygienia-asiat, että ei estetä tietoisesti tai tiedostamatta tietenkään, ei estetä jotain jonkun käyttäjäryhmän käytön käyttöä, vaikka sitä ei sisällöllisesti ehkä optimoitaiskaan tai ei pystytä optimoimaan kaikille käyttäjäryhmille. Ja mä oon tässä käyttänyt vähän ristiin asiakasta ja käyttäjää, että näitä termejä, miten sitä asiaa pystyy katsomaan, niin on useita. Voidaan puhua vaikka inklusiivisesta suunnittelusta, millä saadaan sitten kaikkia yritetään saamaan sen käyttöliittymän, että pystyy käyttämään sitä käyttöliittymää. Ravitsemuspuolella puhutaan planetaarisesta ruokavaliosta. Mä jollain tavalla haluaisin vähän vastaavaa termiä myös tänne käyttöliittymäpuolelle, että mikä olisi semmoinen planetaarinen tuote, tai jossain vaiheessa sustainable design oli myös semmoinen joku piikkitermi, mitä tykättiin käyttää. Mutta tietyllä tavalla se lähtee ihan semmoisesta hyveestä, että ihmisten huomion ottaminen, mistä lähtee se hyvä käytettävyys ja saavutettavuus liikkeelle. Tämä laki, mikä tuli nyt voimaan tästä saavutettavuudesta, niin se on hyvä alku. Ja sehän koskee itse asiassa myös käytettävyyttä. Mutta pelkästään siihen saavutettavuuden osioon saatiin semmoinen selkeä lista, että tämä ja tämä ja tämä asia pitää toteuttaa, niin kuin lain kirjaimen puitteissa. Mutta ongelma on se, että se pelkkä listan noudattaminen ei takaa hyvää saavutettavuutta. Ja etenkin se, että käytettävyyteen ei ole mitään listaa edes olemassa, vaan se on enemmän semmoinen häilyvä käsite, että pitää olla käytettävä. Et siinä ei ole mitään velvoittavaa listaa. Niin se vaatii työtä sitten sen asian tekeminen. Käytettävyydestä on vaikka erilaisia heuristiikkoja myös olemassa, mutta ne ei ole saanut semmoista lain velvoittavaa mandaattia. Bill Gates muistaakseni sanoi aikanaan hyvin, että sisältö on kuningas. Ja mä tykkään tästä lausahduksesta. Ja tämä sarjakuva tai tämä kuvituskuva on ihan yksi mun lempparikuvista, joka kuvaa sitä, että miksi sisältö on merkityksellistä. Eli täällä on asioita, mitä on yliopiston verkkosivulla. Siellä on ties mitä kaikkea kaunista yrityksen tai tässä tilanteessa sen yliopiston näkökulmasta. Ja sitten täällä on kuvattuna se sisältö, mitä käyttäjä toivoisi löytävänsä sieltä yliopiston verkkosivulta. Ja sitten loppujen lopuksi tämä, mitä löytyy sieltä, niin on aika pieni. Pieni osuus sitten se, mikä tässä tilanteessa
osuu näiden kummankin ympyrän sisälle. Multa kysyttiin aikanaan Helenin chatbotin käyttökokemusta, että minkälainen käyttökokemus tulee Helenin chatbotista. Ja mä sitten kysyin tai selvitin meidän asiakaspalveluhenkilöltä, että mitkä on 10 yleisintä kysymystä, mitä meiltä kysytään asiakaspalvelusta, että vastaisiko sitten niihin se chatbot. Ja valitettava tosiasia oli, näin itse kriittisesti voin kyllä todeta, että se chatbotti ei osannut vastata suurimpaan osaan niihin yleisistä kysymyksistä. Niin mikä on tällöin chatbotin käyttökokemus? Siinä ei auta sitten enää minkäänlainen hieno kuvituskuva tai pyöristetty painikkeen reuna, jossa sisältö ei vastaa käyttäjän odotusta. Eli käyttökokemusta ei voi lisätä pinnalle siihen päälle, siihen tuotteeseen, vaan se pitää rakentaa siihen alusta asti sisälle. Silti mä sanon, että niin kun se on hyvä, että se lisättiin se chatbot sinne verkkosivulle, vaikka sen käyttökokemus on huono. Koska niihin kysymyksiin, mitä se osaa vastata, niin se käyttökokemus on ehkä kuitenkin parempi kuin se yhteydenotto ruuhkaisiin asiakaspalvelukanaviin. Eli osalle käyttäjistä se kuitenkin toi jotain apua, vaikka sitten isolle joukolle se ei tuonut sitä apua. Eli jälleen kerran täydellisyyteen ei pystytä pyrkimään, mutta edetään edes pienin askelin kohti parempia asioita. Kohti parempaa käytettävyyttä ja käyttökokemusta. En malttanut olla tekemättä sitten, kun sain tämmöisen tilaisuuden päästä puhumaan, niin muutaman tämmöisen teesin, että mitä mä toivon, että teille jää mieleen tästä puheenvuorosta. Hyvä käyttökokemus ei synny itsestään. Eli meidän pitää osata tunnistaa ne käyttäjän tiedostamattomatkin käyttötarpeet. Ja siihen tarvitaan usein sitten käytettävyyden asiantuntijoita. Me ei voida kysyä sitä käyttäjiltä itseltään pelkästään. Pitää selvittää, mikä se käyttökokemus on eri käyttäjäryhmille. On se sitten saavutettavia käyttäjäryhmiä tai tämmöisiä business-käyttäjäryhmiä tai ikäluokkia tai mitä tahansa ne käyttäjäryhmät sitten onkaan. Nämä 1 ja 2 oli tärkeimmät teesit, mitä mä halusin, että jää mieleen. Siinä on myös muita sitten, mitä en malttanut olla kirjaamatta tähän ylös, että tämä vaatii hirveästi jalkatyötä, hyvän käytettävyyden tekeminen, käyttökokemuksen tekeminen, pitää tosi monen eri henkilön kanssa, niin firman sisällä kuin asiakas- tai käyttäjäjoukossa käydä keskustelemassa ja puhumassa. Palautteesta sitä saadaan, se pitää ottaa vastaan, mutta pitää myös pystyä toimimaan sen palautteen mukaan. Ja täydellisyyteen ei kannata pyrkiä, että pitää mieluummin edetä edes pienin askelin, kunhan edetään koko ajan. Ja sitten priorisoida ja pilkotaan niitä isoja tavoitteita pienemmiksi tehtäviksi kokonaisuuksiksi ja pyritään kohti parempaa käyttökokemusta. Näin. Miltä siellä chatissa näyttää? Mä en nyt näe, kun mä jaan tätä näyttöä, niin chattia. Niin onko sinne tullut kysymyksiä? Kiitos Petteri mielenkiintoista puheenvuorosta. Täällä ei ainakaan vielä ei näytä olevan kysymyksiä. Laittakaahan ihmeessä Petterille kysymyksiä sieltä linjoilta. Ehkä itse voisin tähän vaikka muita kysymyksiä odotellessa, niin kysästä sitä, sanoit tosiaan, että niin kuin voimakas pushi tuonne noin niin kuin digin suuntaan kaikissa niin kuin asioinnissa sillä tavalla, ja saatetaan sitten karsiakin niin kuin näitä muita asiointimahdollisuuksia, niin minkälaisia semmoisia konkreettisia haasteita itselläsi on tullut tämän osalta vastaan? Joo, hyvä kysymys. Helen tarjoaa semmoista tuotetta, mikä on välttämättömyystuote myös ikäihmisille,
ja erityisryhmille. Ja kaikki ei ole niin diginatiiveja niin sanotusti, että miten me tarjotaan niitä siitä huolimatta, että käyttäjä ei osaa tai ehkä välttämättä uskalla käyttää jotain verkkokauppaa, niin millä me saataisiin mahdollisimman paljon kuitenkin madallettua sitä kynnystä niin kuin näiden vanhempienkin ihmisten osalta tai ei-diginatiivien ihmisten osalta, että ne uskaltaisiin käyttää niitä palveluita, herättää luottamusta, saada niin kuin turvallisuuden tunnetta siihen tapahtumaan. Niin se on haaste, kun on laaja käyttäjäjoukko. Yes, kiitos. Kiitos kattavasta vastauksesta. Täällä tuli kommenttina, että aika tyhjentävä esitys. Alun kohtaaminen poliisin kanssa oli todella hauska. Mitä asioita olet erityisesti huomannut, jotka helpottaa muun muassa vanhempia käyttäjiä? No ihan se peruskäytettävyys on näiden ikäihmisten osalta kyllä tosi merkityksellistä. Eli käytetään selkeää kieltä, on riittävät kontrastit, painike, linkki on linkki, linkki näyttää riittävän selkeästi linkiltä, ne erottuu tekstistä ja termien käyttö, terminologia on tosi merkityksellinen ja se sisältö. Content is the king. Hei, kiitos. Kiitos Petteri oikein paljon sulle kiinnostavasta esityksestä. Ja sitten voitaisiinkin siirtyä meidän viimeisen puheenvuoron pariin. Onko meillä Christopher siellä linjoilla? Pitäisi näkyä ja kuulua, ainakin kyllä. Toivon mukaan. Joo, hyvin näkyy. Tervetuloa sullekin mukaan. Mukavaa, että saatiin sut tähän näin meidän tapahtumaan puhujaksi. Saatko sieltä jaettua sun näyttöä? No niin, hei, kiitos Jussi ja kiitos Efficodelle mahdollisuudesta puhua tässä tapahtumassa nimenomaan Elisa Design Systemista ja nimenomaan meidän työmme saavutettavuuden parissa ja vielä kiitos kaikille muille puhujille, että ihan tosi kiinnostavia puheenvuoroja on ollut. Muutama sana minusta, olen siis Christopher Pasanen, mä oon syntynyt Ruotsissa ja tämä taitaa olla mun ensimmäinen julkinen puheenvuoro suomeksi, niin hieman jännittää, mutta eiköhän se siitä. Asunut kuitenkin täällä yli 20 vuotta jo ja toki teen töitä kolmella kielellä. Mulla on pitkä tausta designin parissa. Olin pitkän yrittäjä ja eri johtoasemissa yhdessä softayrityksessä, joka toimii ympäri maailmaa. Polkkuni vei jostain ihmeisyystä tuoteomistajuuteen rooliin ja sen pariin. Ja puolitoista vuotta sitten aloitin Elisassa ja sain päästä takaisin designin parin vielä niin kuin tiivempi. Huvin vuoksi voin myöskin lisätä, että mulla on sivuprojektina kirjan kustantamo ja sitten niin kuin valokuvaus on valitettavasti jäänyt hieman enemmän harrastustasolle. Ja tämän päivän ja ennen kuin hypätään ikään kuin syvän päätyyn, niin tuun puhumaan hieman ihan design-systeemeistä muutama sana. En tiedä, tietääkö kaikki, kuinka paljon niistä. Puhutaan vähän Elisa Design-systeemistä, mitä me tarjotaan meidän sisäisiin asiakkaisiin. Ja sitten tietenkin se koko matkaa, mitä ollaan tehnyt tässä muutaman vuoden aikana. Ja sitten muutama sana loppuun vielä, että mitä meillä on seuraavaksi. Ja sehän on se, mitä mua kiinnostaa eniten, koska kaikki muut, mitä tuun sanomaan, se on aika lailla jo tehty. No, uskoisin, että käytännössä varmaan kaikki tietää Elisaa, mutta halusin kuitenkin sen sanoa, että meillä on aika laaja portfolio. Telkomin lisäksi meillä on aika iso verkkokauppa. Meillähän on niin kuin Elisa Vihde ja kirja. Meillä on business to business ynnä muuta. Ja tämähän on tosi hienoa, että meillä on näin laaja portfolio, mutta samallahan se tuo tietenkin jonkun verran haasteita. Erityisesti kun puhutaan yhtenäisestä käyttäjäkokemuksesta, eli tämmöistä unified user experience, mistä mä jaksan jankuttaa aikakin paljon meillä niin kuin Elisalla, että kyllä mäkin olen samaa mieltä kuin edelliset puhujat, että tämä asiakaskokemus on äärimmäisen tärkeä ja se on enemmän kuin vaan sen yhden palvelun, missä se käyttäjä sattumalta nyt tulee.
Sen lisäksihan tämähän on niin kuin monta näitä aloja, mistä nyt mainitsin, niin toki regulaatio koskee enemmänkin kuin toiset, ja se tuo omia haasteita, mutta myöskin pushaa meitä tekemään vielä paremmin mun mielestäni. Ja tämä saavutettavuushan on yksi osa meidän strategiaa Elisalla, mikä on tosi hienoa, että tämä ei ole vaan myöskin regulaation kautta, mutta tämä on asia, mitä halutaan ehdottomasti tehdä hyvin ja parantaa siitä, missä ollaan. Ihan lyhyesti, vaikka en tiedä, onko design system terminä kuinka tuttu kaikille, mutta ainakin kun itse puhun design systemeistä, niin haluan puhua kahdesta asiasta, että se nimenomaan ei ole vaan mikään design system, mutta se on design and development system. Eli me ainakin tehdään sen sillä tavalla, että tämä on sekä design-työkalu että kehitystyökalu. Ja kun se on sekä design- että devaustyökalu, niin silloinhan mun mielestä me tehdään kerran paljon oikein. Ja loppujen lopuksi vaikka voi sanoa, että jollekin tämmöinen tehokkuus tai säästö on tylsä sana, mutta tehdään enemmän oikein heti ja kerran mieluummin kuin 7 kertaa. Ja jos jotain, niin design-systeemithan on mun mielestä nimenomaan asiakaslähtöinen tapa kehittää digitaalisia tuotteita. Et sen sijaan, että jokainen palvelu keksii omaa, mitä se nyt voisi olla, hyvä esimerkki, oma navigaatio tai oma button, niin kaikki buttonit toivottavasti sitten näyttää samalta, toimii samalla tavalla, ja niin kuin yhdessä puheenvuorossa tuli esille, että jokainen ei tarvitse miettiä, että millä tavalla tätä pitäisi esimerkiksi screen readereille selittää. Elisan design systeemistä tai EDS tulen varmasti käyttämään monta kertaa, hieman lyhyempi. Perustettiin jo 8 vuotta sitten. Täytyy nyt sanoa, että ihan mutkaton matkaa se ei ole ollut. Haasteita on löytynyt ja uusia tulee kyllä esille, mutta riippumatta siitä tavoitteemme on mahdollistaa helppoja tapoja luoda laadukkaita ja yhtenäisiä palveluita mahdollisimman laajasti koko Elisalla. Eli kaikki meidän palvelut, mitä tuotetaan, on tietenkin tarkoitus, että ne on yhtenäisiä. Tällä hetkellä sitä ylläpitää ja kehittää pieni ydintiimi. Meillä on 2 devaja ja minä tuoteomistajana, mutta tiimin lisäksi meillä on onneksi tosi laaja ja hyvä tämmöinen kontribuutiosysteemi tai kontribuutiomalli. Saadaan apua myöskin muilta designereilta ja devajilta ympäri Elisaa. Ja muutama tämmöistä sanaa, jos ei ole kovin tuttu, eli niin kuin mä sanoin, tämä perustuu ikään kuin Elisan brändiin, eli typografia, värit, ikonit ynnä muuta, ja sitten sen perusteella rakennetaan erilaisia komponentteja ja niin sanottuja patterneita, eli enemmän kokonaisuuksia. Ja sitten tietenkin tarkoitus on se, että me aina tarjotaan näitä myöskin dokumentoituna, tuodaan hyviä best practiceita ja prosesseja ikään kuin, että se on helppo ottaa käyttöön ja helppo käyttää, ymmärtää ja selittää muille. Ja vaikka me ollaan pieni tiimi, niin kuin mä sanoin, me ei tehdä tämä ihan yksin onneksi. Ja mikä olisi design system -esitys ilman muutama avainlukua? Tämähän on ehkä tämmöinen pakollinen ainakin tällä pienellä alalla, että kun puhutaan, että 8 vuoden aikana, eli pitkän työn takana, meillä on melko laaja komponenttikirjasto, ja se on käytössä melko laajasti myöskin Elisalla. Mutta taas niin kuin rehellisyyden nimessä jokaisen tämmöinen mittari, se on nyt vain numero, ja aika monessa näin se on todella hyvä niin kuin, ja iso kasvuvaraa ja parannuksen varaa. Mutta sehän tarkoittaa, että meillä on tekemistä myöskin tulevaisuudessa, ja toivottavasti, jos tämän slaidin päivittäisiin 3 kuukauden tai 6 kuukauden päästä, niin tämä näyttää taas vähän eri tavalla. Mutta ehkä sitten asiaan, eli tämä niin kuin saavutettavuuden pariin ja mitä me olemme tehneet Elisalla ja nimenomaan Elisa Design Systemin kanssa. Teetettiin syyskuussa 2021 saavutettavuusauditin Efficodelta. Mä en ollut talossa silloin, eli mä oon vähän kysellyt ja selvittänyt, että mitä silloin. Ja tiedän, että tämän perusteella tehtiin hyvin paljon
parannuksia näihin komponenteihin ja designin sun muuta. Ja voisi varmasti ajatella niin, että kun se auditi tehtiin 21, niin kaikki olisi hyvin tai ainakin paljon paremmin. Vai oliko? Mutta palataan siihen vielä vähän myöhemmin, mutta tämä on se lähtökohta. Eli syyskuu 21 sanoisin, että silloin tehtiin vähän niin kuin isompi työ, ja tarkoitus oli sitten tietenkin se, että Elisa Design System olisi saavutettava. Saman aikaan ne eri tuotteet teki myöskin vastaavia auditteja. Ja tähän oli tosi mielenkiintoista. Meidän tiimi on käynyt näitä ikään kuin läpi. Ja on todettu, että tiettyjä ikään kuin ongelmia, niitä löytyy kyllä. Ja joitakin ongelmia löytyy edelleen. Ja voi sanoa, että meidän tiimi on kertonut, kun ne on käynyt näitä raportteja läpi eri tiimien kanssa, että aika monen tiettyihin ongelmiin vastaus on ollut, että no, tämähän on jo ratkaistu design-systeemissä, että ehkä kannattaa joko käyttää tai päivittää viimeisen version design-systeemistä. Mutta sitten taas tietenkin, tämä on ehkä hyvä lisäyskin tähän, mitä, kun puhutaan design-systeemeistä ja saavutettavuudesta, niin kun on design-systeemi, mikä on saavutettava, jos se on saavutettava, niin sehän ei automaattisesti tee palvelusta saavutettava. Eli puhutaan siitä, että design-systeemi voi tuoda tietyn määrän sitä kokonaisuudesta. Eli vaikka sulla on saavutettava design-systeemin komponentti, niin voit valitettavasti silti tehdä siitä komponentista ei-saavutettava sun palvelussa. Eli siinä on paljon asioita, että miten sen implementoi, ja juuri näitä asioista, mitä on jo tänäänkin tullut puheeksi, että esimerkiksi alt-tekstejä, esimerkiksi tab navigation orderin sun muuta, että paljon asioita, mitä voi myöskin tehdä ikään kuin saavutettavan komponentin kanssa vähän niin kuin väärin. Ja näitä ehkä oli just ne ongelmat aina välillä, että oli komponentteja, mitä oli, piti olla saavutettavia, mutta sitten ei ollut käytetty ehkä ihan oikein. Mutta oli monia syitä, miksi näin oli. Ja mä uskon, että tähän me palataan vähän se myöhemminkin, mutta mä sanoisin, että tämä on ehkä se suurin, loppujen lopuksi se suurin haaste. Eli kun puhutaan design-systeemistä, se on loppujen lopuksi suht pieni kokonaisuus ja hallittavissa, mutta sitten kun on paljon tuotteita, niin niiden ikään kuin hallinnointi juuri tästä näkökulmasta on melko haastava. No, mutta palataan siihen lähtöruutuun, siihen, niin kuin, siihen audittiin, mitä tehtiin 2021, ja vuosi myöhemmin päätettiin, aika lailla tasan vuosi myöhemmin, haluttiin kuitenkin tehdä semmoinen tsekki, että missä nyt ollaan. Et mehän ajateltiin, että design system on saavutettava, siinä on kaikki hyvin, ja mitä opimme siitä, että kun tehtiin niin kuin toinen auditti, vähän sille niin kuin tsekata, missä ollaan. No kyllä se, mitä mun mielestä opitin, oli se, että no ensinnäkin, jos etsi, kyllä löytää vikoja, vaikka kuinka hyvin asiat on, niin kun katsot jotakin toista kertaa, niin mun mielestä pitäisikin jopa löytyä jotain. Eli niin täydellisiä ei olla. Se on, niin kun, se on ehkä se yksi asia, mitä opittiin. Mutta kun löytyy ongelmia, niin ehkä oli yksi yllätys oli se, että kuitenkin kuinka paljon ongelmia oli. Ja sitten rupesin miettimään, että mistä tämä johtuu. Ja uskaltaisin väittää, että se johtui siitä, että ei oltu muutettu meidän prosessit tarpeeksi paljon ja laajasti. Eli oli vuoden aikana ehtinyt syntyä ikään kuin vastaavia ongelmia. Eli kun on tehnyt uusi komponentti, niin sitä ei välttämättä ollut ajateltu ihan saavutettavuuden kannalta tarpeeksi hyvin. Ja tässäkin on ehkä niin kuin just syyttä miettiä tätä, miten teillä toimitaan, kun te teette design, UX, UI ja myöskin saavutettavuus. Et kun puhutaan siitä, että mennään muutama vuosia taaksepäin ajassa, niin on puhuttu mobile first. Eli täytyy miettiä, että asiakkaat on melkein aina ensin,
mobiilisti ja mobiilissa. Ja yritän itse ainakin koko ajan nyt puhua siitä. On tainnut tulla jostain Efikoden toisessa saavutettavuusseminaarissa tai puheesta, niin tämä accessibility first. Ja mä itse ajattelen, että se voi olla aika hyvä tapa juuri siihen, mistä on tänäänkin puhuttu, vähän säästää ikään kuin aikaa ja rahaa, jos ihan ensin mietitään, miten tämä voidaan tehdä saavutettavuuden, eli myöskin mun mielestä inklusiivisuuden nimessä, ja miettiä siitä, että hyötyykö kaikki käyttäjät siitä, ja mä uskon, että hyötyy. Eli mitä yksinkertaisemmin ja paremmin me tehdään nämä palvelut, mä luulen, että se loppujen lopuksi hyötyy niin kuin ikään kuin jokainen käyttäjä. Mutta niin kuin mä sanoin, että meillä oli vähän ongelmia edelleen ja ei siinä mitään. Piti ruveta vähän niin kuin töihin ja päätimme yhdessä tiimin kanssa korjata mahdollisimman paljon ongelmia. Ja niin kuin mä sanoin, meillä on suht pieni tiimi ja piti vaan pitkäjänteisesti luoda se usko ja visio siitä, koska saman aikaanhan pitäisi tehdä vaikka mitä muutakin kehitystyötä. Eli tämä ei valitettavasti ollut ainoa niin kuin parannusasia, mihin meidän piti fokusoida meidän aika. Eli vähän se, mitä Petteri mainitsi, tämä priorisointi, että aina välillä tulee muutakin asioita, mitä on vaan pakko tehdä. Ja näinkin tässäkin meni, mutta päätettiin kuitenkin, että tämä halutaan tehdä ja tämä on ikään kuin pakko tehdä. Ja katsotaan vähän, että miten sen kanssa meni. Ja päätin heti, kun me tätä huomattiin, että meillä oli vähän ongelmia, niin päätettiin just mittaamaan. Ja mun mielestä mittaus voi olla aika hyvä tapa sekä oman tiimiin, mutta myöskin ikään kuin sen tarinankerronnan kautta, että mitä muille kerrotaan ja voidaan vähän niin kuin faktaan pohjaisesti niin kuin myöskin näyttää. Ja voisin kuvitella, että mä en olisi täällä puhumassa, jos mulla ei olisi ollut nämä ikään kuin nämä datapisteet. Että voi oikeasti sanoa, että hei, me aloitettiin tässä ja me ollaan nyt tässä ja jotta me emme päädy siihen, niin mitä meidän täytyy muuttaa. Ja ehkä tämä oli taas yllätys, että kun me tätä audittia tehtiin, niin itse asiassa me löydettiin jotakin ongelmia, ne oli joskus pieniä, joskus vähän isompia, niin kuin yli puolet meidän kaikista komponenteista. Ja tämä oli ehkä se, mitä oli loppujen lopuksi vähän yllättävää, että se oli näin paljon. Mutta sehän myöskin tarkoitti, että voidaan niin kuin huomattavasti parantaakin. Ja lähdettiin priorisoimaan, me tehtiin se visiotyö ja mietittiin, että mihin me voidaan päästä. Ja tähän on se hankala osuuskin, että kun kukaan meistä ei tiennyt, kuinka saavutettava design system me voidaan edes tehdä. Ja teillä voi olla samat haasteet edessä, jos te ette ole tätä jo tehnyt. Toki aloitettiin kaikessa tämmöisestä, vaikka inhoan sitä sanonta, low hanging fruit, eli kaikki helpot tapaukset ensin, mutta se voi olla ihan hyvä aloitus kuitenkin, että otetaan kaikki helpot keisit pois ja julkaistaan ne saman tien. Eli tästä me tullaan semmoisen, mitä mä yritän myöskin puhua paljon, että ship small, ship fast. Eli mitä enemmän, mitä saadaan niin kuin asiakasarvo ulos, ja mitä useimmin, niin mitä enemmän mä luulen, että tulee myöskin uskoa, että ei, tämä on oikeasti tärkeä asia, ja me oikeasti tullaan ajamaan nämä asiat eteenpäin. Mutta emmehän oikein tiennyt, että mihin asti me voidaan tämä tuoda ikään kuin, ja puoli vuosi oli mennyt, mikä voi kuulostaa siltä, että se on pitkä aika, mutta loppujen lopuksi puoli vuosi, 6 kuukautta, siellä oli kuitenkin joulu välissä ja kaikki. Se ei mun mielestä ole mikään mahdottoman pitkä aika. Ja silloin me oltiin siinä vaiheessa, että sitten noin 75% meidän komponenteista olivat saavutettavia. Ja silloinhan me ruvettiin miettimään myöskin vielä kerran, että okei, mihin me voidaan päästä? Onko se niin kuin 80% vai onko se 85% vai jopa 90% kaikista meidän komponenteista, joka voi olla saavutettavia? No ainakin itselleen tästä syntyy kyllä sellainen pieni gamification fiilis, että hei, nyt se on jo 75%, kohta se on varmasti 80%, ja tämä voi vielä lähteä niin kuin isommaksi ja paremmaksi.
Ja itse asiassa näinhän se meni. Eli kun tasa vuosi siitä niin kun saavutettavuusauditista oli tehty, niin vähän päälle 90% meidän komponenteista olikin saavutettavia. Sanon se, että se luku, mitä mä silloin katson, oli 94. Ja nythän me ollaan jopa niin, kun katsotaan, mikä nyt on marraskuu, niin viimeisen niin kun testilistan mukaan niin 100% meidän komponenteista on saavutettavia. Ja mitä voi kuulostaa siltä, että sehän ei voi olla totta, ja se ei välttämättä olekaan totta, koska meillä on taas niin kun X määrä niitä komponentteja just nyt niin kun teknisessä testivaiheessa, ja siellä varmasti löytyy jotakin ongelmia. Niitähän tullaan korjaamaan, niin mä ainakin ajattelen, että jos me pysytään täällä niin kuin 90% niin kuin yläpuolella, niin mä oon äärimmäisen tyytyväinen, kun jos me tehdään pistokokeita, niin kuin aina välillä voi olla jopa 95 tai 100, mutta realistisesti voi just ajatella, että tässä liikutaan, koska koko ajan tapahtuu jotakin muutoksia. Mutta mä myöskin taisin mainita siitä, että vuodessa ehdittiin saada uusia ongelmia aikaan. Ja sehän on aina vähän ikävää, että tekee kovasti töitä, ja sitten tullaan niin kuin uudestaan siihen saman ongelman eteen, että nyt on taas tämmöinen pitkä backlog asioista, mitä pitäisi korjata. Ja mun mielestä tähän mä oon äärimmäisen tyytyväinen, että me ollaan saanut meidän niin kuin työtapaan hieman muutoksia. Ja me nyt toimitaan silleen, että meidän tiimissä käytännössä kaikki uudet kehitystyöt, eli mitä tarkoittaa joku oikea muutos, se testataan jo design-vaiheessa Efficodelta, eli meillä on Efficodelta yksi konsultti meillä käytettävissä, ja aina kun tulee jotain uutta, niin kyllä me niin kuin käydään sen läpi jo design-vaiheessa. Ja katsotaan, että onko tässä jotain, mitä pitäisi ottaa jo tässä vaiheessa huomioon. Toinen asia on tietenkin se, että kun mehän ollaan tekemisessä tosi laajasti elisalaisten designereiden ja devajien kanssa, niin me myöskin jaksetaan muistuttaa siitä, että saavutettavuus on asia, mitä on pakko ottaa huomioon jo design- ja devausvaiheessa ja ennen kuin jotain on valmista. Voisin kuvitella, että jopa ärsyttävyyteen asti ihmiset on saanut kuulla sitä, että no onko tämä nyt saavutettavaa vai oletteko ottanut sen huomioon. Mutta niin kuin tänään on kuultu, että sehän säästää aikaa, niin miksi sitä ei ajattelisi heti. Ja sen sijaan, tai että ei vaan designia testataan, mutta niin kuin mä sanoin, nyt meillä on tekninen lista siitä implementaatiosta, mitä nyt niin kuin pitäisi käydä läpi ja katsoa, että ollaanko onnistunut niissä teknisissäkin implementaatioista, että ei ole vaan niin kuin design, mikä on saavutettava, mutta sitten, että niin kuin mä sanoin, että sähän voi designata vaikka kuinka hyvä saavutettava esimerkiksi käyttöliittymätä komponentti, mutta jos sä kehität sen väärin, niin sitten se ei silti olisi. Ja siinä mun mielestäni se jatkuva yhteistyö on toiminut todella hyvin kokonaisuudessaan. Jees, mitä seuraavaksi? No seuraavaksihan on just se, että kaikki tiimit toivottavasti on ottamassa käyttöön tai päivittämässä design-systeemin viimeisen uusimpaan version, eli se design-systeemistä, koska vasta näin hän saa sen hyödyn irti kaikissa kovassa työstä, mitä me ollaan tehnyt. Sen lisäksi uskon vahvasti, että meidän täytyy jatkuvasti kouluttaa, pitää saavutettavuus esillä. Ja sehän tarkoittaa ei vaan niin kuin vaikka tekijöillä, designerilla ja devajilla, mutta myöskin tuoteomistajilla ja muutenkin niin kuin koko organisaatiossa, että kaikki ymmärtää, mitä tämä vaatii, mutta myöskin mitä se voi antaa. Mun mielestä se on tullut hyvinkin esille tänään ja aikaisemminkin, että tämä ei ole vaan regulaatio- ja vaatimuslista, mutta tämä on myöskin mahdollisuus. Ja vaikka matka olisi vaan joillekin vasta alkamassa, niin olen ainakin itse vakuuttunut, että tästä tulee tosi hyvä Elisalla ja hyvät mahdollisuudet jatkaa tästä. Ja pieni recappia. Mun mielestäni muistaa sitä, että design-systeemit voidaan hyödyntää skaalaamaan yhtenäistä designia, mutta tietenkin myöskin, jos
on saavutettava design system, niin sittenhän skaalataan myöskin saavutettavuus effortit kaikille tiimille, jotka sen käyttää. Jos teette auditin, niin on myöskin valmiit varamaan siihen aikaa niihin korjauksiin, koska voisin kuvitella, että niitä tulee. Eli turhaa sitä on tehdä, jos ei ole myöskin laskettu ikään kuin aikaa siihen, että niitä korjauksia, mitä raportista tulee esille, myöskin ehti hoitaa pois. Mun mielestäni mittaaminen ja kommunikaatio on ihan älyttömän tärkeää, koska jos kukaan ei tiedä, se on vähän kuin se puu, joka kaatuu metsässä. Kerrotaan siitä kaikille ja ollaan kyllä ylpeitä siitä, että mitä kaikkia tulee tehty ja asiakkaille tulee parempi käyttökokemus. Ja viimeiseksi muista myöskin muuttaa oma työskentelytavat, jos ei ole jo kunnossa, koska silloin se on mun mielestä ainoa tapa estää tulevaisuudessa vastaavat ongelmat. Ja toivottavasti käännetään se niin, että saavutettavuus ei ole haaste tai ongelma, mutta mahdollisuus. Ja itse ajattelen se niinkin, että oishan se ollut aivan ihanaa, jos me emme olisi puhunut saavutettavuudesta, mutta heti vaan inklusiivisuudesta, koska eiköhän me kaikki halutaan olla inklusiivisia meidän kaikille asiakkaille, käyttäjille ja ihmisille. Ja se oli käytännössä mun loppu tähän. Ja mä vaan sanon sieltä kiitos mun osalta. Jos aihe kiinnostaa, saa toki olla yhteydessä. Jos haluaa napata QR-koodin tai laittaa linkkarissa tai sähköpostilla viesti, niin kyllä vastaan mielelläni myöhemminkin. Yes. Hei Christopher, oikein paljon kiitoksia sulle mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Meillä onkin täällä pari kappaletta kysymyksiä täällä chatissa. Täällä on ensimmäiseksi semmoinen, että oliko Elisalla helppoa lainausmerkeissä myydä design-systeemin tarve yrityksen päättävälle taholle? No nyt mä mennään, tähän on niin pitkä matka, ja mä sanoisin, että mullahan ei ole se koko historia niin kuin mustavalkoisesti. Eli mä sanoisin, että ehkä se haaste on just se, että design-systeemiä täytyy osata myydä koko ajan. Eli se, vaikka sä osaat sen myydä, sanotaan, että joku on nyt osannut sen myydä 8 vuotta sitten Elisan sisällä, niin tähän on ollut yksi haaste, että miten sä pidät sen arvon ylhäällä koko ajan. Ja siinä ehkä just se, että se oli ehkä yksi asia, mitä meillä Elisalla oli tapahtunut silloin 1,5 vuotta sitten, kun mä tulin taloon. Eli sen arvo oli joidenkin mielestä romahtanut. Ja sitten piti aloittaa ikään kuin uudestaan ja ruveta myymään sitä kaikille eri tasoille. Yhtä lailla devaajille, designerille, mutta myöskin johtotasoille. Että siitä on nyt pidetty ja voin ylpeästi sanoa, että nyt alkaa design systeemi jopa olla meidän niin kuin strategiakalvoissa Elisalla yhtäkkiä. Ja eiköhän sitä nyt on onnistuttu ikään kuin myydään, mutta helppohan se ei ole ja työtä se vaatii. Just näin. Sitten täällä on, tak Christopher, kiinnostaa kovasti, millä tavalla mittaatte design-komponentin saavutettavuutta. Joo, no käytännössähän se niin kuin auditin on ollut hyvä pohja siihen. Eli kun meille tuli pitkä lista ongelmia, niin, ja sitten niistä muista komponenteista ei ollut ongelmaa, niin käytännössähän minä olen seurannut niitä valitettavan manuaalisesti, että hei, täällä meillä on lista komponenteista, täällä meillä on ongelmia, ja näissä ei ole ongelmaa, ja sitten ruvetaan vaan niin kuin mittaamaan kerran kuussa, että katsoa, että mitä on tapahtunut. Mutta, ja sitten taas niin kuin se toinen puolihan on se, että kunhan sulla on ikään kuin tämä pohja kunnossa, niin silloinhan se helpottuu, että ei tarvitse hirveästi miettiä tiettyjä asioita, mutta väärinkäyttöhän voi aina tapahtua, että vaikka meidän värit nyt on saavutettavia, niin sähän voit käyttää ne värit väärin, niin sitten se ei ole taas saavutettava. Ja sehän on ehkä just se design-puolella, että nythän me yritetään kuitenkin käyttää mahdollisimman laajasti erilaisia työkaluja, että katsotaan, että myöskin design-puolella ikään kuin tämmöiset kontrastiarvot sun muuta on kunnossa. Mutta jos se vastaisi kysymykseen, niin manuaalisesti, mutta kivasti sekin on mennyt, että ei jää aika kevyesti. Joo. Sitten täällä vielä, että pitääkö automaatio huolta siitä, että komponentit ei taannut takaisin, ei saavutettaviksi? Oi, tosi hyvä kysymys. Ja täytyy nyt valitettavasti sanoa, että meillä ei ole automaatio käytössä.
mutta asia tutkitaan elisalaajuisesti parhaillaan, että löytyykö siihen työkaluja, mitä voisi auttaa meitä, mutta kuinka hyviä ne sitten on. Eli automaatiohan on, ehkä voi löytää tiettyjä asioita, mutta löytääkö se kaikki, mutta on asia, mitä on ollut Framilla just sen takia, että meillä on niin paljon näitä palveluita, että jos voidaan jotakin automatisoida, niin ihan varmasti siitä olisi meillä hyötyä. Yes. Siinä taisi ollakin kaikki kysymykset. Ei muita näytä tulevan, niin minäpä kiitän sua vielä kertaalleen, Christopher. Kiitos. Kun tulit esittämään ja paikalle. Ja samaan hengenvetoon, niin ihan kaikille meidän tämän päivän esittäjille haluan oikein lämpimästi välittää kiitokset tämän tapahtuman, tai teitte tästä tapahtumasta aivan kerrassaan mainion ja ihan huippukiinnostavan, ja varmasti porukalla tuli tosi paljon oivalluksia myöskin tämän aamupäivän aikana. Ja myöskin kaikkia linjoille mukana olosta, todella hienoa, että meillä oli toista sataa ihmistä linjoilla kuulosalla, selkeä osoitus, että kyllä tuntuu aihealue kovasti kiinnostavan, ja se on ihan mahtavaa huomata. Ja tänään tosiaan nyt ollaan vähän erilaisilta kulmilta niin kuin käyttäjäkokemuksen inklusiivisen sellaisen maailmaan sukellettu ja paneuduttu asioihin, jotka sitten sen tuottamiseen liittyy. On kuultu hyötyjä, jota voidaan saavuttaa oikeanlaisella tekemisellä ja konkreettisesti saatu todistaa, että minkälaisia vaikutuksia sillä voi olla, jos asioita ei huomioida. Ja just konkreettisia esimerkkejä, hyödyllisiä vinkkejä ollaan tänään saatu, niin mun mielestä aivan mahtava kokonaisuus, ja toivottavasti kaikki on nauttinut tästä tapahtumasta yhtä paljon kuin itse olen. Tosiaan tämän webinaarin jälkeen tulette saamaan vielä kiitosviestiä meiltä, jossa on muun muassa palautekyselyyn linkkiä. Toivotaan, että laitatte palautetta tulemaan, mielellään sitä kuulemme, ja myöskin tuosta meidän monitorointityökalusta linkkiä. Linkkiä tulee tuossa olemaan, niin pääsette sitten siihen tarkemmin tutustumaan niin halutessa. Ja tallenne tosiaan tulee tekstitettynä saataville ihan saman tien, ei sitä pystytä teille saamaan, mutta sanotaan ehkä viikon kuluessa tai näin, niin kun tekstitys on saatu hoidettua ja näin, niin tulette sen vielä saamaan. Mutta eiköhän lähetä kaikki yhteistyössä tekemään parempaa käytettävyyttä, saavutettavuutta, inklusiivista käyttäjäkokemusta ihan kaikille. Oikein paljon vielä kiitoksia kaikille, ja mukavaa torstai-päivän jatkoa itse kullekin.